Kiitoksia. Minä odotin, että pääsin kappaamaan tämän äänenvahvistimen. Tervetuloa minunkin puolestani. Muistan ensin aloittaisin tämän tilaisuuden kätten nostolla. Ketkä teistä tulee kuntoutuksen puolelta, kuntoutusalan ammattilaisia, entäs varhaiskasvatuksen ihmisiä ja ketä muita vielä on? Sano vaan. Olen lisäksi Vanhemmat, tietenkin vanhempien edustajia. Lähihoitaja, opiskelijoita. Opiskelijoita. Minkä alan opiskelijoita? Lähihoitajia. Lähihoitaja-opiskelijoita. Onko myöskin varhaiskasvatuksen opiskelijoita? Joo. Okei. Erityispedagogiikka. Erityispedagogiikan opiskelijoita. Joo, päästään vielä. Kuntoutuksen ohjelma. Opiskelijoita. No niin, ihan. Mä olen ollut työurallani aikoinaan opettamassa oikeastaan teitä kaikkia. Kaikki ryhmiin kuuluvia. Mun työurani kesti vuodesta 1965 vuoteen 2008 loppuun, eli sellaisen uran tein ensin suojelu- ja parantamiskasvatusoppilaitoksella ja se muuttui sitten erityispedagogiikaksi. Se oli siis aikoinaan suojelu- ja parantamiskasvatusoppi. Siitä lähdettiin liikkeelle. Mutta kerro jotakin nyt kuitenkin vähän taustoistani vielä ja Salla napsauttaa sieltä, jos ei, ai niin, no joo, vaan itsekin siinä puolella toimia. Jos mietittiin, että mitkä on nämä meidän positiomme tässä Sallan kanssa. Tietysti Salla on ollut jatko-opiskelija, niin kuin tuo Paulakin, eli mä molempia väitöskirjat ovat kuuluneet tähän mun tutkijaryhmääni, että meillä on ollut hyvin mielenkiintoiset keskustelut siinä mielessä, mutta minä edustan perhetutkimusta. Jyväskylän yliopistoon perustettiin perhetutkimusyksikkö 1990 ja lähdin siihen mukaan erityispedagogiikan tutkijana. Ja minun näkökulmani lähtee sieltä perheiden maailmasta, perheiden kokemuksista ja perheiden tuen tarpeista, erityisesti perheiden ja ammatti-ihmisten yhteistyöstä. Kun näitä ajatuksiani täällä kertoilen ja latelen, niin on hyvä muistaa, että minä olen puolueellinen. Eli katselen asioita sieltä kodin ja perheen suunnasta. Ja Salla on sitten ihan puhdasverinen ammattilainen. Eli sitten se Sallan näkökulma tulee sieltä ammatti-ihmisten maailmasta ja Salla kertoo varmasti enemmän, että mitä se on tarkoittanut. Eli mä olen johtanut tuollaista tutkijaryhmää vuodesta 1990. Tuossa on pistetty loppuvuodeksi 2010. Ehkä silloin viimeinen väitöskirja valmistui. Väitöskirjoja tuosta syntyi tuossa tuon hankkeen aikana 14 kappaletta. Tässä on 2 tohtoria paikalla tällä hetkellä. Muita julkaisuja sitten on 2 teosta, jotka Paula Korkalainen jo mainitsikin. Ja näin väitetään, että se on ollut tietysti mielessä käänteentekevä se perheasiantuntijana kirja, johon 10 tutkimusvuoden jälkeen ja koulutusvuoden jälkeen kokosin sitten oman näkemykseni siitä oikeastaan näistä 3 kysymyksistä, joihin koko tämän tutkimushankkeen aikana lähdettiin etsimään vastauksia. Mä olen oikeastaan psykologikoulutuksen saanut taustaltani ja lähdin miettimään erityispedagogina, että miten oikeastaan vanhemmat selviytyy erityisen tukea tarvitsevien vammaisten lasten kasvatustehtävästään, kun siellä yliopistolla keskityttiin erityisopettajien koulutukseen ja ennen pitkään myöskin sitten erityislastentarhanopettajien koulutukseen. Mutta vanhemmathan sen ensimmäisen ison työn ovat tehneet. Ja vanhemmilla kuitenkin periaatteessa on vastuu silloinkin, kun lapsi siirtyy päivähoidon tai koulun puolelle. Ja näin ensimmäinen kysymys oli, että miten perheet selviytyvät omasta kasvatustehtävästään. Ja tutkijat lähtivät haastattelemaan, videokuvaamaan ihmisten elämää ja arkea. Se oli ihan uutta ja mullistavaa myöskin tutkimusmaailmassa siihen aikaan. Silloin käynnistyi samaan aikaan oikeastaan tämä laadullisen tutkimuksen buumi yliopistolla. Tutkijat kiersivät ympäri eri puolilla Suomea ja perheet ottivat tutkijat neutraaleina henkilöinä ihan mielellään vastaan. Ja aika pian sitten nousi myöskin tutkimusryhmässä tämä toinen tärkeä kysymys vastaan. Ammatti-ihmiset aina kyselee, miten me kohdattaisiin perheitä oikealla tavalla ja miten me osattaisiin suhtautua ja kohdella perheitä. Vanhemmilta tuli aiheellinen kysymys, miten ihmeessä me pärjäisimme ammatti-ihmisten kanssa. Ja se kysymyksen asettelu oikeastaan kertoo jo aika paljon myöskin sitten
siitä tietynlaisesta jännitteisyydestäkin, mikä perheiden arjen, perheiden näkemysten ja ammatti-ihmisten tuoman avun ja tuen välillä väistämättä silloin oli aistittavissa. Ja tietysti tämä meidän hankkeemme lähti myöskin kehittämään uudenlaisia työtapoja, miettimään, että miten tuota yhteistyötä saataisiin tehostettua, parannettua niin, että vanhempien ei tarvitse sanoa, että taas meidän ylikäveltiin. Se oli aika yleinen kommentti siihen aikaan, kun opiskelijat perheisiin lähtivät. Ja näistä on sitten syntynyt tuota kirjallista dokumenttia, sen verran tuossa näkyy. Ja sitten katsotaan, mennään eteenpäin. Tässä on vielä, kun esittelyni kuuluu muutamia kiteytyneitä ajatuksia tuolta 90-luvun haastattelukierroksilta. Nämä mun opiskelijani, jotka meni perheisiin, niin kertoivat, että perheistä aika usein sanottiin, että me emme ole sitten niitä tyypillisiä vammaisten lasten perheitä. Eli perheet ikään kuin olivat kokeneet, että ammatillisesti heihin suhtaudutaan jonkun sellaisen stereotyyppisen perhekäsityksen pohjalta. Ikään kuin ammatti-ihminen jo valmiiksi tietäisi, mitä tälle perheelle kuuluu ja miten tätä perhettä pitää kohdella. Vanhemmat oli silloin ja ovat edelleenkin hyvin herkkävireisiä sille, miten ammatti-ihmiset heihin suhtautuvat, mitä heistä ajattelevat, miten heitä kuuntelevat. Ja tietenkin sitten, kun myöskin tutkijat videokameroilla lähtivät seuraamaan lapsia päivähoidon puolelle, niin siellä sitten sellainen huoli ja kysymys, että miksi meidän lapsemme liikkuu päiväkodissa yksin avustajan kanssa, missä ovat muut lapset? Miten tässä näin on käynyt, kun vanhempien toiveissa kuitenkin kaikkein tärkein tavoite, kun vammainen lapsi on sijoitettu tavallisiin ryhmiin, on se, että kun se saisi kavereita. Ja sitten näitä videokoosteita lähetettiin vanhemmille ja he olivat aika ihmeissään tästä näkymästä, mikä sieltä sitten päiväkodin arjesta avautui. Ja tietysti sitten vielä, kun kolmas teema liittyy tähän moniammatilliseen yhteistyöhön, kun vammaisten lasten perheiden ympärillähän saattaa pyöriä monenlaisiakin ammatti-ihmisiä, niin vanhemman kokemus omasta asemastaan ja roolistaan siinä monien ammattilaisten joukossa saattoi olla jopa se, että kuntoutusihmiset puhuivat toisilleen ja meille suositeltiin lähetettä psykiatrille, jotta selviytyisimme ja kestäisimme tämän tilanteen. Eli nämä niin tuulahduksia sieltä vanhempien kokemusmaailmasta. Ja sitten ehkä vielä yhteenvetona tähän vanhempien ja ammattilaisten yhteiseen pelikenttään, niin mä olen itse kiteyttänyt muutamia ajatuksia, jotka ammatti-ihmisten on hyvä minusta tunnistaa ja myöntää. Eli kun me pelataan tällaisella palveluiden pelikentällä, niin ketkä siellä oikeastaan määrittelee pelisäännöt, kun puhutaan vanhempien mahdollisuuksista, vanhempien osallistumisesta, niin ammatillisestihan määritellään ja tuotetaan kuitenkin sitten, osoitetaan vanhemmille ja perheille ne paikat, joista käsin vanhemmat voivat sitten yhteistyötä tehdä. Tämä on tällainen asia, johon ei tutkijoina oikeastaan kovinkaan paljon puututtu, mutta se on kuitenkin läsnä, että ammatti-ihmiset luo sellaisen järjestelmän, johon sitten vanhemmat joko sopivat tai eivät mahdu mukaan. Ja oman esittelyni mä päätän tällaiseen Nalle Puhin ajatukseen. Mä päätin tuon ensimmäisen kirjani perheasiantuntijana tähän kommenttiin, eli ikään kuin yhteenvetona 90-luvun kokemuksista. Tämäpä yllätys, sanoi Iha iltapäivällä nähdessään kaikkien tulevan kotiaan kohti. Onko minutkin kutsuttu? Vanhempien kokemus
ammatillisesta yhteistyöstä. Kotiamme kohti liikkuu aina paljon väkeä, mutta onkohan meidätkin kutsuttu mukaan? Sitten kului 10 vuotta ja mä lähdin kokoamaan tätä uutta kirjaa ja ajattelin, että tilanne on muuttunut nyt varmaankin jo itselle 20 vuoden aikana. Mä joudun aloittamaan tämän toisen kirjan ihan samoin ajatuksin. Tämä toinen kirja alkaa ihan ajatuksin. Onkohan meitä vieläkään kutsuttu paikalle, kun noin paljon väkeä näyttää kulkevan meidän kotiamme kohti. Mutta tässä minun johdatteluni ja virittelyni ja nyt sitten Salla teki. Joo, hei vaan kaikille. Mä oon Paulan kanssa tänään yritetty rakentaa tää 2-tuntinen sillä tavalla, että meillä olisi dialoginen esitys, eli vähintäänkin meidän diat tästä vuorottelee, mutta toivotaan myös, että meidän ajatukset ja keskustelu ja seisonko mä nyt tänne edes, nyt mä seison, en vielä vuorottelee tämän esityksen aikana ja toivotaan myös teillekin sitten ajatuksia, mitä tässä matkan varrella herää. Mä tässä vähän valotan sun taustaa ja ajattelua, niin tiedätte mistä viitekehyksestä minä nyt puhun ja kuten Paula sanoi, niin hyvin ammattilaisen näkökulma tässä on tulossa. Eli mä olen itse taustaltani lasten fysioterapeutti ja tehnyt kehitysvammaisten kanssa töitä ja silloin ajattelin niin lasten fysioterapeutin näkökulmasta, että kyseessä on lapsen motorinen oppiminen, mitä siellä sitten ammattilaiset edistää ja tukee. Ja siinä kohtaa lähdin pohtimaan ja tutkailemaan, että tähän motoriseen oppimiseen nyt sitten liittyy paljon muutakin kuin nämä fyysiset ulottuvuudet, eli tähän tarvii tuekseen moniammatillista työryhmää sen fyysisen, psyykkisen ja sosiaalisen ja arjen ulottuvuuden näkökulmalta ja sitä kautta mun tutkimusmaailma lasten kasvatuksessa ja kuntoutuksessa hyvin pitkälle meni siihen, että mä haluaisin selvittää, että miten me ammattilaiset yhteistoiminnalla tai yhteistyöllä tuetaan sitä lasta ja perhettä, että miten me kohdataan se lapsi ja perhe ja miten me voitaisiin niin lasten kasvatusta ja kuntoutusta yhdessä tehdä parhaalla tavalla Suomen maassa. Eli se oli tämmöisen yhteisen työn pohdinta, joka sitten oikeastaan sieltä eteni siihen ajatukseen, että meidän pitäisi niin yhdessä ammattilaisena lähteä katsoa sitä lapsiperheen arkea ja miten se järjestetään sitten erityistä tukea tarvitsevien ja vammaisten lasten kohdalla kuntouttavaksi. Eli että arki itsessään ei kuntouta, vaan meidän ammattilaisten täytyy yhdessä se järjestää sellaiseksi ja auttaa ja tukea perhettä. Tänä päivänä nyt sitten tosissaan on kuntoutuksen kouluttajan roolissa ammattikorkeakoulun maailmassa ja siellä me tehdään nyt käytäntöjen kehittämistyötä yhdessä opiskelijoiden kanssa paljon, kun opiskelijat on työelämässä olevia ammattilaisia. Ja siellä on niin edelleen näkökulma oikeastaan vahvistunut siitä, että meidän täytyy ottaa ne lapsiperheet mukaan meidän kehittämistoimintaan ja tämmöinen kehittäjäkumppanuusajattelu sitten toisaalta meidän ammattilaisten on aivan turha yksikseen yrittää mitään kehittää, jos me ei kuulla ja ymmärretä se lapsiperheen tarpeita siinä kehittämistoiminnassa. Eli tällainen juoni tässä mun ammatillisessa etenemisessä on ollut ja todella Paula on ohjannut tätä ajattelua hyvin pitkälle. Eli nyt en kuitenkaan tule sitten perhehoidon tai lastensuojelun osaamisen maailmasta, vaan katselen tätä erityistä tukea tarvitsevien lapsiperheiden asiaa palvelukokonaisuuksien näkökulmasta, miten niiden avulla se arki järjestetään kuntouttavaksi. Siitä sitten ehkä ajatuksia tai ideoita sovellettavaksi tämän hankkeen kohderyhmälle pikemminkin. Ensimmäiseksi oikeastaan tässä nyt varsinaisessa osuudessa Paulan kanssa ajateltiin teille demota tämmöinen dialoginen kysymyssarja. Nyt me ei ole harjoiteltu tätä mitenkään. Tämä lähtee nyt ihan stand-upina tästä eteenpäin. Eli millä tavalla kuulemme toisiamme. Ja mä aloitan nyt Paulalta kysymään, että miksi sä olet täällä tänään? No, ehkä tuossa johdannossa tuli esille, että 20 vuotta olen tietynlaisten asioiden parissa tehnyt työtä, yrittänyt saada perheiden ääntä kuuluville ammattilaiskäytäntöihin, mutta se on vieläkin ihan liian heikko ja vieläkin perheet on liiaksi sivussa. Miksi sun mielestä perheen ääni on tärkeä? No kyllä minusta se perhe kuitenkin viime kädessä kantaa vastuun lapsen kehityksen tukemisesta ja järjestää sitä lapsen elämää ja oikeastaan ammattilaiseltakin kannalta niin
Perhe viime kädessä joko ottaa ammattilaisten ohjeita tai ei ota vastaan. Mitä sä ajattelet siitä, että minkä takia vanhemmilla se vastuu kasvatuksesta viime kädessä on? Vanhemmat tuntee lapsensa kaikkein parhaiten. Vanhemmat kantaa vastuuta 24 tuntia vuorokaudessa. Ja vanhemmat joutuu myöskin koordinoimaan, huolehtimaan paljon eri ammattilaisten ohjeista ja opastuksista. Että he toimii tietysti mielessä tällä hetkellä puoliammattilaisena melkein palvelukoordinaattoreina. Mitähän takia nämä vanhemmat joutuu koordinoimaan näitä palveluja? Mistä se on? Kyllä on varmaan sun teemoikin, eli ei ole olemassa sitä muuta koordinaattoria tällä hetkellä, vaikka Suomessa on tehty varmaan 10 vuoden aikana erilaisia palveluohjaussuunnitelmia ja kokeiluja ja kehitystöitä, mutta ei se vieläkään toimi. Nyt mä vielä kysyn mun viimeisen viidennen kysymyksen, että miksi ihmeessä meillä ei ole olemassa sellaista? Mitähän takia? Meillä on niin tiukat ammattirajat ja ammatti-identiteetit, että niiden yli on niin vaikeapäin. Jokainen haluaa tehdä omalla tontillaan asioita ja yhteistyö on vaikea ja haastavaa. Kiitoksia Paula. Sun puolesta. Ole hyvä. Minkä takia sinä olet tänne? No, mä olen itse asiassa täällä sen takia tänään, että mä haluan oppia siitä, että miten lapsiperheiden mielekäs palvelukokonaisuus rakennetaan. Mä ajattelen, että mä opin keskustelemalla ja pohtimalla ja kuulemalla sinua ja yleisöä. Miksi et sä sitä vielä oppinut? Sen takia, että yhteiskunta muuttuu koko ajan, meidän palvelut muuttuu, ihmiset muuttuu, asiakkaat muuttuu, mun mielestä kaikki muuttuu. Niin sen takia mulla on tullut, että mä en oppi sitä ehkä tässäkään. No miten nyt ihmiset olisi muuttunut? Miten on erilaisia tänään kuin 20 vuotta sitten? No, meillä on kauheasti tätä tietoteknistä tulvaa, esimerkiksi internetit on erilaisia käyttömahdollisuuksia, meidän työmuodot on muuttunut hektisemmäksi, kiireemmäksi, meillä on tällaisesta massatuotannosta edetty sitten toisaalta yksilöllisiin palveluihin. Minusta meidän yhteiskuntakin asettaa meille aika paljon haasteita. Minusta tällaisessa ympäristössä mahdollista jotenkin saada koordinoitua toimintaa. Mun mielestä mahdollisuuksia on aika paljonkin. Lähdetään liikkeelle ehkä ihan asenteista ja siitä, että miten me kohdataan ihminen ja miten me ymmärretään se yhdessä. Nyt me taidetaan tulla sun ensimmäiseen teemaan tässä esityksessä. Näin on, mä en teekään sulle enää viimeistä kysymystä. Vetäsit siitä pälkähästä. Niin, tästä oli siltä rakennettu. Mutta ajatus on se, että kysymysten kautta oivallutetaan ihmisiä pohtimaan ja päästään kuulemaan sen ihmisen ajatuksia. Mä en anna teille mitään keittokirjan iksejä sen suhteen, että miten vanhemmat paremmin selviytyisivät, tai miten ammatti-ihmiset voisi työskennellä eri tavalla. En keittokirjaa enkä tällaisia reseptejä, vaan sitä ennen. Minusta kaikista olennaisin asioista, mikä Salla toi tuossa lopuksi esille. Mä haastan teidät, erityisesti ammattilaiset, miettimään sitä omaa ammatillista uskomusperustaanne, uskomuspohjaanne, ammatillista kulttuurista työskentelyänne, mihin uskomuksiin teidän työskentelynne ja toimintanne perustuu. Te helposti ajattelette, että se perustuu tietoon. Te tiedätte, että olette koulutuksenne kautta saaneet monenlaista tietämystä ja osaamista, mutta teille syntyy myöskin tiettyjä uskomuksia siitä esimerkiksi, minkälainen on vammainen lapsi lapsena, minkälainen on erityistä tukea tarvitseva lapsi lapsena ja minkälainen on hänen lapsuutensa. Teillä on siitä jonkinlainen mielikuva, käsitys. Ja sen mielikuvan pohjalta te sitten lähdette työskentelemään tämän lapsen kanssa. Ihan vastaavalla tavalla teillä on myöskin tietty mielikuva, käsitys siitä, mitä tällainen vammainen lapsi merkitsee perheelleen ja vanhemmilleen. Minkälaisia vanhempia ovat vammaisen lapsen vanhemmat? Siihenhän nämä haastatellut perheet jo riittävät. Me emme ole niitä tyypillisiä perheitä. Mutta ihan tutkimuksen on voitu osoittaa, että helposti ammatillisuuteen ja ammatillisiin käytäntöihin liittyy joku mielikuva ja ajatus siitä, minkälaisia ovat nämä perheet ja nämä vanhemmat. Ja siltä pohjalta onko mahdollista ylipäätänsä sitten tehdä tasavertaista yhteistyötä näiden vanhempien kanssa. Näihin uskomuksiinne haastan teitä nyt sitten pysähtymään
niitä syntyy koulutuksen aikana, niitä koulutetaan jopa. Ja sitten ammattikäytäntöjen myötä myöskin sitten vakiintuu tietynlainen ammattikulttuuriin liittyvä. Kävi mielenkiintoisesti. Oli erittäin suuria pulmia saada tämä ylipäätänsä näkyviin. Nyt katsotaan miten käy. Ehkä mä jatkan sitten näiden mun papereitteni pohjalla. Ja sitten oikeastaan kolmas teema, niin minkälainen on ammatillinen lapsikäsityksenne, minkälainen on ammatillinen perhekäsityksenne ja minkälainen on ammatillinen käsityksenne kaikkinensa lapsen kehityksen perustasta. Mikä on se kehityspsykologinen, teoreettinen näkökulmanne, kun teette työtä lapsen ja perheen kanssa? Sellainen aforismi tai runo, joka löytyy noista molemmista kirjoista, niin kun se tuolla ei näy, niin mä luen sen teille nyt sitten. Ja se on sellainen oikeastaan ydinsanoma koko mun esityksen. On ollut jo 20 vuotta. Ja edelleenkin on tärkeää se todeta. Mitä ajattelet ja sanot vanhemmista, sitä luulet heistä. Sinä olet sellainen vanhemmille, miten heidät näet. Usko kuitenkin, että mitä teet vanhemmille, miten kuuntelet vanhempia, sellaisia vanhemmista tulee. Tai yhtä hyvin tämän voi muuttaa koskemaan lasta. Mitä ajattelet ja sanot vammaisesta lapsesta, sitä luulet tästä lapsesta. Sinä olet sellainen lapselle, miten hänet näet. Usko kuitenkin, että mitä teet tälle lapselle, miten kuuntelet lasta, sellainen lapsesta tulee. Haluan tällä korostaa kaikkien meidän ammattilaisten, kaikkien aikuisten vastuuta siitä, minkälaisen mielikuvan varassa me tuemme, ohjaamme, kasvatamme ja opastamme lasta. Lapsen kehityksen rajat eivät ole vain hänen fyysisessä tai psyykkisessä, biologisessa lähtökohdassaan, vaan myös siinä, mitä ympärillä olevat aikuiset, mistä ympärillä olevat aikuiset uskovat hänen selviytyvän, uskovat hänen oppivan, missä uskovat hänen pärjäävän. Eli me olemme vastuussa myöskin ihan näistä lähtökohdista siitä, että minkälaiseksi lapsen ja myöskin perheen asema tässä palvelujärjestelmässä muodostuu. Vielä on pulmia. No niin, nyt se tuli näkyviin. Minä voin oikeastaan helpotuksesta. En voi ihan täysin, mutta tämä on nyt se toinen versio. Se puuttuu jotakin täysin. No joo, en sano enää mitään tästä helpottavasta tietotekniikasta. Tästä tulee nyt yllätyksiä. Ai niin, että puuttuu joka toinen tie. Syystäkin syystä tämä mä valikoin vain joka toisen tien. Paula, jos sulla oli näitä Nallepuhin teesiä, niin Muumimamman teesi on se, että olen niin levollinen, koska milloin tahansa voi tapahtua mitä tahansa. Se on sinun mottosi. Onko siellä seuraava dia jäänyt tallella? No niin. Eli puhutaan nyt tästä lapsikäsityksestänne. Tietysti tässä voisi haastaa teitäkin jo keskusteluihin, että mikä on se kehityspsykologinen teoria, johon teidät on koulutettu ja perehdytetty. Heittääkö joku sieltä nopeasti? Kiintymyssuhdeteoria. Niin se on varmaankin nyt tässä salissa ja kyllä varmastikin. Ja se on siinä mielessä erittäin hyvä kommentti, koska jos kiintymyssuhdeteoria on kovasti vahvana läsnä, niin siitähän väistämättä myöskin silloin tulee vanhemmat mukaan arvioiduksi. Ja tätä kautta päästään oikeastaan näihin minun ydinteemoihini. Mä olen tuossa kirjassa Tavallisen erityinen lapsuus käynyt läpi tämmöistä lapsuuskäsitysten historiaa. Ja ne vaiheet on kuvattu tuossa. Ja mä oikeastaan tuosta tartun vain
tuohon 5. kohtaan. Eli nyt kun me puhutaan vammaisista lapsista, erityistä tukea tarvitsevista lapsista, poikkeavista lapsista, niin silloin siihen liittyy aina se kysymys, että leimautuvatko nämä lapset jollakin tavalla tuon poikkeavan statuksensa kautta. Tänä päivän keskustelussahan kuitenkin päällimmäisenä on tämä inkluusiokeskustelu. Kaikki lapset ovat tasavertaisia, osallisia yhdessä toimimaan. Mutta sitten minun jatko-opiskelijoistani Tanja Vehkakoski lähti selvittelemään, mitä sitten oikeasti on ammatillinen puhe lapsista, joiden kehitys ei ole kulkenut odotetulla, toivotulla, niin normaalilla tavalla. Ja katsotaanpa näkyykö sieltä seuraava. Joo. Tämä on sitten vielä ihan 3. versio. Tämä on ihan mullekin yllätys, mitä sieltä nyt tulee. Elikkä silloin kun on teidän ammattilaisten puhetta ja kirjoitettua tekstiä analysoitu, niin lapset on voitu, puhetapa on voinut ryhmitellä nämä lapset 6-7 eri luokkaan. Ja tämä on siinä mielessä taas ammattilaisille tärkeä asia pysähtyä miettimään, miten minä ammattilaisena puhun lapsista, miten minä heistä kirjoitan, koska tämä on se viesti ja kuva, jolla te rakennatte käsitystä lapsista toisille ammattilaisille ja myöskin vanhemmille. Oikeastaan tuossa on aluksi muutama tommonen aika tyypillinenkin puhetapa, vallitseva puhetapa. Oirepuhe on sitä ammattilaispuhetta, että lapsessa kiinnitetään huomiota hänen diagnoosiinsa, hänen diagnoosinsa mukaisiin oireisiin, eikä oikeastaan lapsesta nähdäkään sitten muuta. Tämä kirjautuu raportteihin. Tämä välittyy ammattilaisten keskinäisessä puheessa. Kehityspuhetapa, diskurssi tarkoittaa siis puhetapaa tai tapaa kertoa lapsesta. Kehitysdiskurssissa taas sitten yksilökehityspsykologisen ajattelutavan mukaisesti kuvataan lapsen kehityksen viiveitä, puheen, sosiaalisen kehityksen, tunne-elämän kehityksen, motoriikan alueella, omatoimisuuden alueella. Ja näin lapsi ikään kuin pirstoutuu erilaisiksi kehityksen alueiksi ja kehityksen erilaisiksi viiveiksi eri sektoreilla. Tragediadiskurssi liittyy sitten puheeseen perheestä. Kun ammattilainen käyttää tätä tragediapuhetapaa, niin hän näkee lapsen sellaisena taakkana perheelle, tragediana perheelle, joka väistämättä johtaa perheen ja vanhemmat tyypillisiin suru- ja tragediaprosesseihin, joita ammattilaisen on sitten hyvä tunnistaa ja seurata ja kohdata siltä pohjalta vanhempia. Tämä oli yllättävän voimakas ja vahva puhetapa tässä ammatillisessa keskustelussa. Ongelmadiskurssi. Tähän jälleen oikeastaan kannattaa ammattilaisten pysähtyä miettimään siinä omassa puhetyylissään. Onko puheessa, tekstissä, kirjoituksessa lapsi ensisijaisesti taakka ja ongelma? Tämä tuli vastaan myöskin tuolla kasvatuksen alueen, opetuksen maailmassa, tämän tyyppinen puhetapa. Kun mietittiin lapsen sijoittamista esimerkiksi tavalliseen kouluun, niin siinä hyvin vahvana korostui tämä lapsi ongelmana ja taakkana ja nimenomaan lisävaivana. Ole hyvä. Voisin kommentoida ihan tästä, että ongelmadiskurssi, esimerkiksi tukia, niin Kela katsoo, että kuinka suuri taakka lapsi on vanhemmille siinä. No, oirediskurssi tulee suoraan myös lääkäripakeille. Eli mikä on lapsen diagnoosi, sen mukaan tehdään
Kehitysdiskurssi tulee sitten erityistyöntekijöiltä suoraan. Eli lapsi, jos on oppinut kävelemään, niin silloin ei fysioterapian tarvetta välttämättä ole. Eli katsotaan, että mikä ikäisenä on lapsi tarvitsee mitäkin palveluja. Nämähän niin pystytään suoraan elämässä katsomaan, että kun tämä palvelu me haetaan, niin eri tavalla puhutaan ja kirjoitetaan niitä lausuntoja. Joo, se liittyy juuri tähän palveluista käsin asioiden tarkasteluun. Mutta sitten on kysymys, minkälainen kuva lapsesta tästä sitten muodostuu kaikkinensa ja miten lasta sitten sen kuvan pohjalta kohdellaan. Kyllä, mutta tämä tukee ammattilaisilla hyvin pitkälle, miten he kirjoittaa esimerkiksi lausuntoja. Mä itse tiedän, mä itse ammatiltani neuropsykologi ja vuonna 2009 saatiin erityislapsi. Arvolaan on tietenkin muuttuneena käsitykset tästä asiasta, ihan täysin. Itse kirjoitin siihen asti samalla tavalla lausuntoja ja edelleenkin sisällytän tiettyjä asioita tietenkin niihin, koska tuet haetaan niiden perusteella. Kyllä nämä hyvin pitkälle nämä kaikki kriteerit siellä, mitä erityistyöntekijät tai lääkärit vaaditaan, ne vaikuttaa siihen puhetapaan myös sille lapselle ja vanhemmille. Sitten seuraava kysymys on, että vaikuttaako se myöskin sitten suhtautumiseen lapseen? Kyllä. Se on ikään kuin se olennaisin kysymys tässä. Kyllä se vaikuttaa. Mitä siitä sitten seuraa? Totta kai mä sanonkin, että kelakieli on ihan oma kielensä ja täytyy tuntea ja hallita se, että minkälaisella diskurssilla Kelan hakemuksia tehdään ja palveluja saadaan. Oikeastaan tässä keskustelussa tuo subjektidiskurssi, joka tarkoittaa sitä, että lasta kuvaillaan kokonaisuutena lapsuudesta, lapsen maailmasta käsin, niin se oli hyvin väistyvä puhetapa. Tässä oli kyse myöskin haastatteluista, eri ammattialojen ihmisten haastatteluista, niin myöskään haastatteluissa lapsi ei juurikaan näyttäydy muutoin kuin näiden oirekehitysongelmadiskurssien kautta. Ja sen takia me tässä oikeastaan havahdutaan teitä miettimään, että syntyykö siitä sitten myöskin, kapeutuuko lapsi, kun näiden diskurssien ja puhetapojen kautta häntä joudutaan sitten kuvaamaan ja hänestä raportoimaan. Päästetäänkö me tuo Salla vähitellen liikkeelle. Tässä on vielä sitten Velkakosken Tanjan tietynlainen nopea yhteenveto, että mitkä on sitten ne lapsen statukset silloin, jos lapsi on tämän erityisasemansa, poikkeavan lapsen asemansa saanut. Lapsi nähdään kohteena, ongelmana tai subjektina vai kaikkina samanaikaisesti. Ja myöskin tämä dia kertoo, että minkälaista on sitten se toiminta, ammatillinen tai aikuisten toiminta ympärillä, joka ikään kuin laukeaa näistä eri näkökulmista. Mä kysyisin Paulalta, että tämä aineisto tulee tuonne jonnekin verkkoon, että tiedoksi tietenkin voitte tehdä muistiinpanojanne, mutta myöskin tämä materiaali on sitten saatavissa. Näin olen ymmärtänyt. Elikkä minä päädyin tähän Tanja Velkakosken väitöstutkimuksen kuvaukseen siitä, miten sanoisiko yhteenvetona kuitenkin lapsen poikkeavuus, diagnoosit, erityisyys helposti tuo siihen tällaisen kielteisen leimavaikutuksen. Sehän on ikään kuin yhteenveto tuosta Tanjan tutkimuksesta, ja siellä on hyvin väistyvänä sitten se sellainen puhetapa, että lapsi on ensisijaisesti tavallinen lapsi, lapsuuden iloinen, surullinen, toiveineen, haaveineen, erityisesti kavereiden odotuksineen. Ja niinpä nyt sitten Salla jatkaa siitä, että minkälaisena tämä lapsikuva näyttäytyy siellä ammatillisessa keskustelussa ja toiminnassa. Joo, eli jatkan siinä mielessä just Velkakosken kuvasta, että täällä alhaalla on nyt tällainen objekti, kohdeulottuvuus lapsesta ja ylhäällä on sitten subjektiulottuvuus, eli aktiivinen toimija, ja tässä vaakatasossa on ulottuvuus normaali tai tavallinen lapsi ja toisessa reunassa erityislapsiulottuvuus. Ja nimenomaan se Paulan oleellinen kysymys, minkä hän tuossa äsken esitti, että
miten nämä meidän ammattilaisten lapsikäsitykset nyt vaikuttaa siihen, kun me konkreettisesti oikeasti lapsen kanssa toimitaan ja yhdessä asioita tehdään ammattilaisina. Ja tämä velikenttä on muodostunut siitä, että on analysoitu ammattilaisten keskustelua tämmöisten lapsikeissien pohjalta. Siellä on ollut kyllä muutamia vammaisten lasten vanhempia mukanakin keskustelussa, mutta enemmän lääkinnällisen kuntoutuksen ihmisiä. Ja se, mitä tavalla niin kun lapsi sitten kohdattiin siinä arjen työtoiminnassa ja lapsen toimintaympäristöstä, niin sieltä löytyi 4 erilaista tapaa, joista täällä nyt, kun lapsi ymmärretään objektina ja toiminnan kohteena ja erityislapsena, hänellä on ne vammat ja ongelmat, jotka määrittää toimintaa, niin sitä kautta meidän ammattilaisten niin kun tekeminen muodostuu näkökulmaksi, että me korjataan tai muutetaan lasta, ja tämä on hyvin sellainen perinteinen lääkinnällisen kuntoutuksen lähestymistapa, että kuntouttaja kuntouttaa lasta, tekee hänelle jotakin. Edelleen kun me nähdään se lapsi objektina, eli toiminnan kohteena, niin silloin lasta lähdetään sopeuttamaan tähän meidän yhteiskuntaan, meidän normaaliin rakenteisiin ja maailmoihin. Ja sitten toisaalta nähdään lapsi sillä tavalla normaalina, että samat ongelmat on kaikilla muillakin, ei löydy kavereita tai nuoruudessa ei ole työpaikkaa ja parisuhteet. Eli samoista normaaleista elämänpiirin asioista on kyse, mutta me sopeutetaan ne tähän, että ne saa sitten töitä ja työtoimintaa. No sitten kun me lähdetään tutkailemaan sitä lasta subjektina ja aktiivisena toimijana, niin silloin täällä, kun lapsi kohdataan normaalina, niin ehkä viittauksena just tuohon subjektiin, että se on tavallinen lapsi ja silloin ohjataan oppimaan, niin se on se lapsen oma ja perheympäristö, elinympäristö lähtökohtana ja sen ympäristönä. Ja siellä niin kuin rakennetaan lapsen vahvuuksien varaan ja tuetaan hänen omatoimisuuttaan. Ja sitten 4. näkökulma, lapsi aktiivisena toimijana, mutta siellä on ne erityiset tarpeet mukana, niin silloin painopiste oli siellä ympäristön muuttamisessa, eli apuvälineissä ja muokataan asenneympäristöjä ja tutkaillaan, miten ystävät voi auttaa ja tukea ja olla mukana siinä tilanteessa. Eli tavallaan siellä käytännön toiminnassakin sitten ilmenee tekoina se, millaiset käsitykset meitä ohjaa. Mä just itse asiassa lähipiiristä kuulin oivallisen esimerkin tuosta lapsen osallistamisen näkökulmasta. Meillä on kummipojalla R-vika. Ja sitten pojat oli ennen joulua lähdössä jouluna hiihtoleirille kauhealla tohinalla ja miettisin, että mitä pakataan mukaan taas, kun on kumma pumpussi jotain, että mitä hän ottaa mukaan. Ja sitten tämä meidän Santerin kaveri sanoi, sitten Santeri otetaan se R mukaan kanssa sinne leirille. Eli siellä niinku tavallaan terapian kautta oli ystävät ja kaikki on valjastettu siihen, että sä pystyt sitten osallistumaan kirkonrotassa, saat sanottua Riitta, Kari, Sari ja kaikki niiden nopeasti, että siellä on tietyt asiat mukana ja sen taas lokeroi heti toinen nelikenttää, mutta nyt me ammattilaiset voitaisiin hyvin kyllä miettiä sitä omaa lapsikäsitystä ja miten se sitten ilmenee, millä tavalla te teette nyt töitä, millä tavalla tehdään tulevaisuudessa töitä, vai tarvitaanko näitä kaikkia eri tilanteissa ja vaihteleeko se eri vaiheissa. Tämäkin on lähtökohtana, että jos lapsi tarvitsee moniammatillista apua ja tukea, ja ammattilaiset tulee eri käsityksen ja orientaatioon samaan tilanteeseen, niin sitten ollaan varmaan lapsen kannalta aika hämmästyneessä tilanteessa, että jos se on vaikka ruokailun oppiminen, ja yksi tulee muuttaa, toinen auttaa, kolmas sopeuttaa ja neljäs korjaa, niin sitten on varmaan sen lapsen oppimisen kannalta aika suuri hämmennys tilannekohtaisesti läsnä. Eli nämä on sellaisia asioita, mitä on niin hyvä pohtia, ja varsinkin jos tehdään moniammatillista yhteistyötä. Eli saattaa olla, että kaikkia tapoja tarvitaan tietyissä tilanteissa, mutta missä ja miten sitä kehottaisin pohtimaan. No sitten edelleen tuohon niin vammanäkökulman korostamiseen, onko normaali vai erityinen ja ohjaako sitä toimintaa lapsiperheiden kanssa nyt nämä diagnoosit vai se tavallinen arki, niin maailman terveysjärjestö WHO on
luonut meille uuden tämmöisen käsitteellisen ajattelumallin ihmisen, lapsen toimintakyvystä. Ja tämä on nyt vastine meidän niin tämmöiselle vamma- tai diagnoosilähtökohtaisuudelle, että me voitaisiin kuvata sitä ihmisen toimintaa muullakin tavalla kuin että vammasta seuraa jotakin, jota sitten korjataan. Eli sellainen syy-seuraus, vammalähtöisyys on haluttu ajatella uudella tavalla. Ja tässä on nyt toimintakyvyn, toiminnanvajauden ja terveyden vuorovaikutteinen malli. Ja tämän tavoitteena on nyt toiminnallisen terveydentilan kuvaaminen. Eli WHO haluaisi maailmanlaajuisesti tuoda meidän ajatteluun terveyslähtöisyyttä, jossa voitaisiin kuvata pikemminkin ihmisen toimintakykyä niin kuin neutraalisti tai voimavaroinakin. Tässä mallissa on tuolla ylhäällä vanha diagnoosiluokitus, mutta tämä ei ole hierarkkinen, tätä voisi ajatella pannukakkuna, eli diagnoosit ei lähde määrittämään, mitä muuta täällä on. Se lääketieteellinen terveydentila on olemassa, mutta ennemmin niin kuin painotetaan siihen ihmisen toimintaan. Eli osallistumisessa esimerkiksi osallistuminen harrastuksiin, osallistuminen leikkiin ja suorituksissa taas syöminen, pukeminen, oppiminen, jotakin muuta. Ja nämä kehorakenteissa nyt on sitten toimintarakenteita ja toimintoja, mutta miten nämä on sitten vuorovaikutuksessa ympäristötekijöiden kanssa. Täällä on fyysisen ympäristön lisäksi myös ajatellaan asenneympäristö, meidän palvelut ja politiikat. Ja onko ympäristötekijät sitä ihmistä niin kuin tukevia vai toimintakykyä rajoittavia tekijöitä. Eli nyt meidän ammattilaisillekin on luotu ajattelumallia, joka on siis sopii eri alojen ammattilaisille, ei tarvitse olla vaan tietyllä alalla. Ja me voitaisiin sitä ihmisen toimintakykyä kuvata muullakin tavalla kuin vammalähtöisesti, eli se olisi yksilön ja ympäristön välistä vuorovaikutusta ja neutraali tai voimavarakielikin siellä mukana. Ruotsissa tämä on etupäässä käytössäkin erityispedagogiikan lähtökohdista. Suomessa tämä tulee meidän nyt THL:n ohjeistamana, eli enemmän sieltä lääkinnällisen ja terveyden viitekehyksestä, mutta tämä vaihtelee nyt maita. Eli tässä on yksi mahdollisuus nyt meidän ammattilaisten sitten kohdata ihmisen toimintakyky vuorovaikuttaisena ja sellaisena, että siellä on myös voimavaroja ja vahvuuksia tai neutraaleja kuvauksia. Tässä on nyt vastine siis siihen, tämä on 80-luvun WHO-ajattelumalli, eli meillä on joku sairaus, sitten siitä seuraa haittaa ja vajaa toimintaa ja sitten loppujen lopuksi vajaa kuntoisuutta. Ja tätä me lähdetään sitten toimenpiteitä ja interventioon jollakin tavalla muuttamaan tai korjaamaan. Niin tämä vuorovaikutteinen malli nyt vastine sitten hyvinkin erilainen näkymä tai orientaatio. THL tästä tällä hetkellä järjestää koulutusta ja ammattikorkeakoulut. Eli jotakin ajattelumalleja ja välineitä meillä on nyt kohdata sitten yhdessä eri tavalla lapsi ja hänen perheensä. Eli tässä toimintakyvyn mallissa, jos kyseessä olisi lapsen toimintakyvyn kuvaus, niin täällä on lapsen toimintaa ja tekemistä suorituksissa ja osallistumissa. Täällä ympäristötekijöissä sitten puolestaan olisi se perhe. Ja tukeeko perhe lapsen toimintakykyä. Perhe voi olla kestäväkin tekijä, millainen se perhekulttuuri on. Mikä se lähtökohtana. No oikeastaan sitten tuosta toimintakyvyn maailmasta niin edetään pohtimaan sitä, että mitä se lapsi sitten on aktiivisena toimijana. Eli me ammattilaiset hyvin usein puhutaan, että me ei kohdata lasta enää passiivisena kohteena, objektina. Me kohdataan lapsi aktiivisena toimijana. Mutta mitä se toimijuus sitten ihan oikeasti on? Mitä se tarkoittaa tai miten me voidaan siihen tarttua? Vai otetaanko me toimijuus vaan annettuna, että aktiivinen toimija? No se on vähän kaikkea. No tässä on yksi määritelmä, Tuula Mikkolan määritelmä vuodelta 2009 väitöksestä, mitä toimijuus tarkoittaa. Ja tämä määritelmä tulee nyt
ikäihmisten maailmasta. Ja toimijuuskäsite on siinä mielessä tärkeä, että se nimenomaan tarkoittaa, että se ihminen olisi läsnä oleva siinä omassa elämässään. Eli erona osallistumiseen, sä voit osallistua tilanteeseen olemalla fyysisesti läsnä, vaikka istumalla täällä, mutta ajattelemalla jotakin ihan muuta kuin mitä me tässä tilanteessa yhdessä tehdään. Mutta toimivuus on se, että sä oot läsnä ja koet osallisuutta siihen tilanteeseen. Ja sillä tavalla olet subjekti, että ne asiat, jotka tilanteessa on läsnä, niin alkaa muokkaa sitä sun omaa elämän ymmärrystä ja kokemusta, ja siitä tulee se elämän historia tai kaari, mikä ihmisellä on. Ja toimijuuden myötä niin muutosprosessi ilmenee sitten toimintana, mikä edellyttää kokemusta, kehittämistä ja oppimista. Ja tätä kautta niin soveltuu sitten hyvinkin tähän lasten kuntoutusmaailmaan muutosprosessi, jossa opitaan lapsiperheiden. Eli oikeastaan tuon vertausosallistumiseen kuvasinkin tuossa, ja osallisuus on kokemus siitä, että on osallisena jossakin, ja sitä ei ilman niin fyysistä osallistumista voi olla, mutta se osallistuminen fyysisesti siis voi olla olemassa, vaikka ei olisi tilanteessa henkisesti läsnä. No sitten tässä varhaistutkimusryhmässä, mistä Paula ne 14 väitöstä tuossa listasikin, niin yksi on Kristine Kormin väitöskirja, jossa tuodaan esille tämmöinen ajatus lapsesta toiminnallisena osallistujana. Ja Kristinen väitöksessä on tämmöinen mattikeissi, jonka pohjalta hän on luonut käytännön esimerkin kautta lähtenyt käsitteellistämään nyt sitten taas meidän ammattilaisten avuksi toimintaa. Ja Kristinen niin kuin pointti on myös siinä se, että lapsi on sekä toimija että osallistuja. Edelleen sä voit osallistua ilman, että sä oot siinä ajatuksellisesti itse mukana. Ja tämä toiminnallinen toimija tuo mukaan tuohon ajatukseen sen, että siellä on se tavoite mukana, joka motivoi ja tekojen kautta siihen mennään. Eli toiminnan teorioiden kautta hän edelleen haluaa korostaa sitä, että siellä pitäisi olla se lapsen motivaatio mukana. Se on kanssa erittäin mielenkiintoinen väitöskirja, jos haluat tähän maailmaan paremmin perehtyä. No edelleen noin määritelmät, mitä tuossa edellisessä diassa oli, niin on aika ympäripyöreitä elämään niin kuin osallisena elämässä ja näin. Et miten siihen toimijuuteen voisi ammattilaiset sitten tarttua ihan oikeasti. Ja nyt me on ammattilaisten kanssa kehitettiin lasten kasvatuksen ja kuntoutuksen käytäntöjä, niin kokeiltu tällaista Jyrki Jyrkämän ajattelumallia, jossa lähdettiin lapsen toimijuutta pohtimaan kysymysten kautta. Ja tuossa ensimmäisenä on aika sellainen tyypillinenkin kysymys, mitä me lapsiperheiden kanssa pohditaan, että mitä niin kuin lapsi osaa ja kykenee. Ja hyvin usein tehdään toiminnallisia arviointeja. Ja nämä on sellainen alue, mitä me ammattilaiset osataan kyllä aika hyvin. No sitten tämä seuraava kohta, että mitä niin lapsi haluaa tehdä, motivaatioiden selvittäminen, sitäkin jonkun verran, meillä on motivoivia haastatteluja ja muitakin näkökulmia, että kysytään niitä lapsen toiveita tai omia tavoitteitakin. Se, mistä me vähän vähemmän kuitenkaan ammatillisissa käytännöissä niin perehdytään, on se, että mitä tavallaan lapsen tai lapsiperheen täytyy tehdä, mitkä on niitä pakkoja. Mun tuli nyt heti sun esimerkki mieleen, että mun täytyy, jos olisi kyseessä nyt ammattilaisen toimimus, mun täytyy kirjoittaa Kelalle näin. Tai lapsellakin on jotain täytymisen rajoituksia tietyssä tilanteessa, eli sitä toimijuutta rajoittaa jotkut meidän vaikka lasten kohdalla vaikka aikuisten antamat säännöt, et saa lyödä kaleja. Mutta siis joku ulkopuolinen antaa näitä pakkoja tai sisäinenkin pakko. Sitten taas tämmöinen, mitä voin tehdä. Pikemminkin mennään semmoisiin mahdollisuuksien ja oikeuksien maailmaan, mitä lapsi voi tehdä. Tämäkin saattaa olla hyvin usein ympäristöstä tulevia mahdollistavia tekijöitä. Ja sitten lopuksi semmoinen kaikkein vähiten, mihin me kiinnitetään huomiota, että mitä minä tunnen, mitä se lapsi tuntee tilanteessa. Eli vielä ne motivaatiot ja halutkin, mutta mikä on se tunnemaailma, mikä tähän
liittyy. Ja nyt tässä Yrkämän teoriassa ajatellaan, että tätä toimijuutta pitää tarkastella siten, että selvitetään nämä kaikki osa-alueet ja nämä on tilannekohtaisia. Ja lapsella on oma toimijuus ja sitten kun me kohdataan kasvatuksessa ja kuntoutuksessa, niin meidän ammattilaisilla on myös oma toimijuus. Eli ammattilaisena voisi pohtia samat kysymykset. Opettajana vaikka mun on pakko arvioida, se kuuluu meidän opetussuunnitelman tehtävään. No mitä mä voin tehdä? Mä voin kannustaa joka tilanteessa tai muuta. Ja sitten nämä vielä yhdistetään tilannekohtaisesti, että mikä on lapsen toimijuus ja ammattilaisten toimijuus samassa tilanteessa, mitä mahdollisuuksia siihen oppimisen, kasvun ja kehityksen tukeen on olemassa. Tämä on yksi sellainen jäsentäjä, millä me saatiin kiinni aika tällaisesta abstraktista asiasta kuin aktiivinen toimija tai toimijuussubjekti, jota sitten kuitenkin, kuten se Kristine Kormen työ esittää, siinä toiminnassa on niitä rajoittavia ja mahdollistavia ja estäviä tekijöitä, mutta meidän vaan täytyy huomioida se käytännössä. Niin tällä me saatiin vähän kiinni ja jäsennettyä sitä, että miten me oikeasti päästäisiin ammattilaisina sinne lapsiperheiden maailmaan mukaan, että millä sitä selvittää. Ja täällä on nyt, tässä kirjassa on yksi esimerkki siitä, että miten sitä on sitten käytetty. Ammattilaisten työnohjauksessa tätä on nyt sitten joku verran ollut mukana. Onko se sitä persoonallisuus otettu jollain tavalla huomioon? Ajatellaan vaikka, mitä minä osaan tai me osaamme tehdä taidot tiedot kyseisessä toiminnassa. Niin kuuluuko tämä, kun täällä on myöskin tämä mikrofoni, voin tuoda sitä, että myöskin takapenkin kuulee sun kysymyksen tai kommentti. Ole hyvä. Eli onko tässä otettu persoonallisuutta huomioon? Liittyykö se näihin kaikkiin kohteisiin? Eli esimerkiksi mitä minä osaan tai me osaamme tehdä taidot ja tiedot toiminnassa. Minulle hyvin usein tulee ne tilanteet, mihin lapsi menee vaikka testattavaksi, niin ne ei ole välttämättä aina niitä arjen tilanteita, vaan ne on nimenomaan uusia tilanteita, muutostilanteita. Jos lapsi on jo arvokaaksi, se vaikuttaa hänen suoriutumiseen hyvin paljon ja se osaamistaso silloin ei ole sama kuin siinä arjen tilanteessa. Esimerkkinä vaan tämä on muutkin persoonallisuuspiirteet. Persoonallisuuspiirteet on suht pysyvä ja tämä on sillä tavalla tilannekohtainen. Me voitaisiin tällainen toimijuus, niin kuin vaikka ajatellaan, että jos meillä olisi harrastustoiminta, niin miten se toimijuus ilmenee sen harrastustoiminnan yhteydessä. Tai sitten jossain muussa tilanteessa, joka on niin kuin lapsen kehityksen kannalta nyt merkityksellinen. Ja se persoonallisuus varmaan sitten tulee itse asiassa näissä jokaisessa jollakin tapaa, kun näihin niin kuin lähtisi vastaamaan. Ja mä ymmärrän itse asiassa sen hyvin sun kysymyksen sillä, kun jos ajattelee sitä ICF, kun siinä on suoritus, niin meillä on olemassa suorituskyky ja suoritustaso. Ja suorituskyky on niin kuin se, mikä on optimaalinen jossain testaustilanteissa, vakioidustilanteissa. Se taso on sitten se, että millä niin kuin arjessa mennään. Niin sekin niin kuin tilannekohtaisesti määriteltynä. Eli jos nyt olisi vaikka testaustilanne jossakin sairaalassa, niin siellä on vähän eri täytyjä voi tehdä, jos vaikka testataan kävelyä, kun että siitä kävelystä puhuttaisiin siellä arjessa omassa koulussa, niin siellä on vähän eri täytyjä voi. Siellä voi olla raput, jotka on jyrkemmät, siellä rapuissa tulee 10 lasta vastaan, kun sitten taas siellä ne on pakkoja jotain ympäristön sanelemia olosuhteita. Kun taas sitten siellä sairaalassa, niin sulla voi olla rappuset, jossa on vielä vedetty viivalla ja sopivan korkuiset lapselle. Et tilannekohtaisesti, kun vastaus siis persoonakysymykseen, niin varmaan ilmenee kaikkea. Joo. Ja sitten vielä oikeastaan tuon ajatuksen pohjalta mä herättelen meitä ammattilaisia pohtimaan vielä sitä meidän palvelujen järjestämistä, mikä oli teemana tässä tänä iltapäivänä. Eli miten sitten se mielekäs palvelukokonaisuus lapselle rakennetaan, niin tällä hetkellä me kuvataan meidän ammattilaisten näkökulmasta hyvin usein palvelujen tuottamista sillä tavalla, että meillä on lapsi tai lapsiperhe tässä toiminnan keskiössä, olemme keskeisiä, niin se pannaan keskelle. Ja sitten
sen ympärille laitetaan organisaatiot ja ammatit, jotka on sitten auttamassa sitä lapsiperhettä toiminnassa, eli opettaja, lastenneuvolo, mitä sinne voi lapsesta riippuen tulla monia eri organisaatioita tai ammatteja. Kun sitten taas jos me lähdettäisiin tänne sarakkeeseen miettimään sen toimintakyvyn, toiminnan ja toimijuuden kautta asioita, niin silloin me ajateltaisiin, mikä sille lapselle, lapsiperheille on mielekästä tekemistä arjessa, mikä on tällä hetkellä se heidän juttunsa. Ja me kuvataan ne asiat ja sitten sen jälkeen me ruvetaan vasta miettimään, kuka voi milläkin tavalla ja missä tilanteessa auttaa. Eli silloin se lähtökohta ei ole ammatti- tai organisaatiosidonnainen. Eli meillä ei ole tuolla lapsi ongelmineen, tarvitaan ongelmaa niin kuin ammatti tai organisaatio, vaan meillä on lapsi hänelle tärkeän asian kanssa ja sitten me pohditaan, miten se lapsi sen oppii, miten perhe siinä on kasvatusvastuussa mukana ja miten me muut ammattilaiset tässä samassa tilanteessa tuetaan asioita yhteisen tavoitteen mukaisesti. Eli pitäisi tämmöistä ammattilaisverkostoista päästä toiminnallisiin verkostoihin tämän teoreettisen ajattelun mukaan. Ja jotakin esimerkkejä tuossa lopussa on, miten siinä on ollut mahdollista siihen suuntaan edetä. Mutta tässä oli nyt oikeastaan tätä lapsikäsitystä ja sen pohjalta rakentuvaa ammattilaisten työkaluja ja palvelujen järjestämistä näkökulmasta. Me varmaan siirrytään perhe. Tästä on oikeastaan ihan helppokin jatkaa eteenpäin. Jos laitat näkyviin vielä sen toimijuuden osa-alueet omasta esityksestäsi. Toimijuuden osa-alueet kaikkinensa ja sinä vähän mietit, että miten ammattilaiset nyt sitten pystyy selvittämään, että onko lapsi todellakin toiminnallisena osallistujana näiden kaikkien kriteerien kautta. Niin kuin sanoit, että on tärkeää selvittää, niin voisi sanoa, että mistä löytyy parempi asiantuntijuus vastaavalla näihin kysymyksiin kuin kotoa vanhempien kautta. Mä nimesin silloin 90-luvun lopulla tämän kirjan nimellä perheasiantuntijana. Ja se herätti tiedän myöskin närkästystä, että ammatti-ihmiset on asiantuntijoita ja vanhemmat on vanhempia ja pysykööt ruodussaan. Eli mistä puhutaan, kun puhutaan vanhempien ja perheiden asiantuntijuudesta? Ja oletko samaa mieltä vai eri mieltä, että vanhemmat, jos ketkä, seuratessaan lastaan, lapsen kehitystä, tuntiessaan hänen temperamenttinsa, hänen mielenkiintonsa, hänen toimintamahdollisuutensa, pystyvät mielestäni vastaamaan näihin kaikkiin osa-alueisiin, voisiko sanoa paremmin kuin yksittäiset ammattilaiset. Eli näistä lähtökohdista juuri syntyy se minun paasaamiseni siitä, että älkää sivuuttako ammatti-ihmiset vanhempia voimavarana. Myöskin kun kokoatte omaa näkemystänne ja käsitystänne, minkälainen lapsi on, mistä hän on kiinnostunut, miten hän todellakin virittäytyy toimintaympäristönsä. Ja tässä minusta on ihan läsnä lapsen persoonallisuus ja temperamentti, tapa reagoida erilaisissa ympäristöissä. Siinä jos missä vanhemmat mielestäni ovat parhaita asiantuntijoita. Minuakin on joskus haastettu, vanhemmat ovat haastaneet, emme ole mitään asiantuntijoita. Ja silloin kysymys onkin, missä suhteessa ammattilaiset ovat asiantuntijoita. Vanhemmat eivät tee sisäkorvaimplanttileikkauksia. He eivät ole sillä alueella asiantuntijoita, mutta he voivat kertoa ammattilaisille, mikä innostaa lasta opettelemaan esimerkiksi puhetta, kun implantin avulla kuuloa on palautettu. Siinä löytyy taas tämän toiminnallisen osallistumisen näkökulmasta hyvinkin paljon vanhemmilta sitä asiantuntijuutta. Mutta todellakin nyt käännetään sivua ja lähdetään pohtimaan tämän minun perhetutkijan näkökulmasta, niin mihin perhe asettuu nyt sitten tässä kolmiodraamassa? Lapsi, ammattilaiset ja vanhemmat. Ja nyt sitten pitäisi löytyä Synneuksen viisauksia sieltä. Vielä peruutat. Synneuksen viisauksia. Siinä.
Joo, mä oikeastaan tästä kavalkaadista lapsuuden synnystä halusin teille vielä näyttää, mitä Synneus ajatteli vanhemmista ja perheistä, kun alkoi miettiä Suomen kansan valistamista ja sivistämistä ja lähti kehittelemään kansakoululaitosta. Eli tämä on myöskin kysymys nyt kaikille ammattilaisille. Missä määrin tämä Synneuksen tuolloin professioihin, ammatteihin liittyvä ajatus on edelleenkin siellä jossakin ammatillisuuden ytimessä. Tuohon aikaan tietysti vanhemmista ei ollutkaan lasten opettajiksi, kun vanhemmat eivät itsekään osanneet lukea ja kirjoittaa. Tarvittiin kansakoululaitos sivistämään ja valistamaan suomalaisia. Ja tuossa historian vaiheessa Synneus muun muassa sitten kirjoitti näkemyksensä, että asiantuntijan, joka tietää asian, on astuttava äidin tilalle. Ja tämä on todellakin siis jälleen se semmoinen omaan sisimpään katsominen, että kun minä olen tietyn ammatillisen koulutukseni saanut, niin seuraako siitä väistämättä, että minun näkemykseni ja tietämykseni on aina enemmän kuin äidin tai isän ajatus ja näkemys ja tietämys lapsestaan. Aikoinaan koulutusten melskeessä sain monta kertaa kuulla palautteen, että vanhemmat on niin subjektiivisia ja reagoivat niin tunteella, ei heidän puheisiinsa voi luottaa. He kuvittelevat liikoja ja he ovat ikään kuin tällaisen tunteittensa, vanhemmuuteen liittyvien tunteiden kautta kykenemättömiä arvioimaan lastaan, omaa lastaan. No onneksi Jyväskylän yliopiston psykologian laitoksen tutkijat ovat kumonneet tämän väitteen 90-luvulta lähtien. Siellähän on tehty tutkimusta, jossa on vanhempien arvioita lapsen kehityksestä verrattu sitten standarditesteihin ja todettu, että vanhemmat todella ovat ihan käypiä lapsensa arvioitsijoita. Myöskin tuohon samaisen ajanjaksoon liittyy sitten näiden erityislasten perheiden kannalta sellainen prosessi, joka tuolloin käynnistyy ja joka on ihan tuttua tällä hetkellä niille perheille, joiden parissa monenlaiset ammattilaiset häärivät. Eli kodin sisäisestä elämästä on tullut julkisen keskustelun kohde. Jos ajatellaan nyt sitten diagnosoitua lasta, niin siinä ympärillä voi olla hyvin monenlaisia ammatti-ihmisiä. Ja jokainen ammatti-ihminen miettii, väittäisin näin mielessään, minkälaisesta huushollista tämäkin lapsi tulee, huolehtivatko nämä vanhemmat lapsistansa. Aina on myöskin läsnä pohdinta kodin elämästä, vanhempien vastuista, vanhempien osaamisesta. Ja tämä on juuri se hyvin herkkä asia, johon vanhemmat tuntosarvet herkkinä ovat läsnä kuulostelemassa, arvostetaanko meidän näkemyksiämme, meidän tietojamme, vai viestittääkö kuitenkin ammattilainen, että meidän kodin vanhempien tietämyksemme on jotakin vähemmän kuin ammatillinen tieto. Siis ne juuret ovat jossakin tuolla kansakoululaitoksen syntyhistorioissa ja joskus tuntuu, että sitä siementä on vieläkin tuolla ammatti-ihmisten ajatuksissa. Voisi sanoa omana kokemuksena 2 yliopistolta eläkkeelle jäänyttä mummoa ja vaaria ryhdyimme maahanmuuttajaperheille tukiperheiksi ja päädyimme myöskin nuorten sosiaalityöntekijöiden arvioimiksi, että onko meidän kotimme käypäinen koti, onko meistä mummoiksi ja vaareiksi. Ja siinä tilanteessa tuli itselle ensimmäinen kokemus olla asiakasperheenä. Kodin ovet on avattava, päästettävä sinne ammattilainen silmäilemään meidän tapaamme elää, meidän tapaamme kohdella ihmisiä. Ja myöskin saimme puhtaat paperit ja meillä on ollut monta mukavaa mamumuolla viikonloppua jo, mutta se kokemus, kuka tässä on sitten se, joka ohjaa ja opastaa ja onko se todellakin vastavuoroista. Eli kai näin osalla myöskin voi sanoa, että jos ajatellaan sitä ICF, niin
Kyllä kai se kodin ympäristö kaikkinensa on se kaikkein olennaisin ympäristö, jossa lapsi voi myöskin olla toimijana ja osallistujana. Jos mietitään vammaisen lapsen elämän eri tilanteita, niin ainakin minun lähtöteesini on se, että koti on se ympäristö, jossa myöskin erityisten erilaisten poikkeavien lasten kohdalla toteutuu toimijuus osallistumisen kautta. Voisiko sanoa, että voi olla joka ainoita ympäristöjä. Niin kuin vanhemmat sanoo, että kotona nämä meidän lapset on tavallisia lapsia, mutta heti kun astutaan kodin ovesta ulos, niin heistä tulee erityislapsia. Se kai kertoo jotakin tästä ilmiöstä. Jos sä kierrät vielä kouluttamassa kuitenkin ympäri Suomen, niin mitä sä ajattelet, jos sun pitäisi valistunut arvaus nyt tehdä asteikolla 1–10? Kuinka paljon tämmöistä ajattelua meillä ammattilaisilla vielä näkee, kun sä keskustelet meidän kanssa? 1–10. Kummassa päässä se on se plussa. Jos tulee 10, niin silloin sitä ei enää ole. Niin. Joo, sovitaan. Sovitaan näin päin. Mä sanoisin, että ollaan jossakin 5,5 pinnassa. Mä en anna vielä kovin korkea arvosanaa. Mikä olisi semmoinen, mihin sä olisit jo tyytyväinen tässä? 7. No nyt otetaan kaikki tavoitteeksi nyt. 7 olisi ihan hyvä. Mutta sitten otetaan tämä nelikenttä, jälleen tämä on yksi ydinkuvioita, niin tämä on ollut tämä kuvio mukana jo ihan 90-luvulta lähtien. Eli nyt kun ammattilaiset joka tapauksessa aina lapsen kautta joutuvat tavalla tai toisella kohtaamaan myöskin perheen. En oikein voi kuvitella tilannetta, jossa se perhe ei olisi jollakin tavalla läsnä, kun lapsen kanssa tehdään yhteistyötä. Niin tässä olen nyt sitten Diana Fergusonia siteeraten luokitellut, teemoittanut 4 ammatillista tulkintaa perheestä ja perheistä. Ja jos tähän haluatte tarkemmin tutustua, niin tätä on avattu enemmän siinä perheasiantuntijana kirjassa. Kuitenkin nyt tässä on 2 tämmöistä perusulottuvuutta. Ensimmäinen on se, että pohditteko te ammattilaisina, mietitte vanhempien pärjäämistä ja selviytymistä, niin enemmän parenthood-aluetta, vanhempien tunnesiteitä, tunnesuhdetta, vanhempien suhtautumista tähän poikkeavaan lapseen, vaiko enemmän tätä parenting näkökulmaa, vanhempien arkista toimintaa lapsen kanssa, lapsen kasvuympäristön järjestämistä ja muokkaamista. Ja tässä tietysti se kiintymyssuhdeteoria tuolta heitettiin esille, että se on aika vallitseva tällä hetkellä tämmöisenä tulkintakehikkona, kun mietitään nyt sitten lapsen oireilua ja lapsen pärjäämistä, niin eikö näin, että kiintymyssuhdeteoria selkeästi kuitenkin liikkuu tuolla parenthood-alueella, siellä vanhempien asenteiden ja tunteiden ja vanhempien suhtautumisen alueella. Ja sitä kautta me päädytään sitten helposti tähän niin sanottuun mallitarinaan, ammatilliseen mallitarinaan, josta Pekka Koski jo sanoi, että se oli hyvin tunnistettavissa ammattilaisten puheissa. Eli tämä tarina, jossa nähdään, että kun perheeseen syntyy poikkeava, erityinen, vammainen lapsi, josta ollaan kovasti huolissaan, siitä väistämättä seuraa tällainen tietyn tyyppinen kriisiprosessi, joka etenee jokaisessa perheessä vääjäämättä tiettyjen vaiheiden kautta. Kuinka monelle tämän tyyppinen puhetapa tai ajattelumalli on tuttu tai opiskeltu, sanoisiko näin? Aika monta kättä nousee ylös, koska se todellakin sitä edelleenkin vielä hyvin vahvasti opiskellaan. Mä lähdin tuossa perheasiantuntijakirjassa tietoisesti murtamaan tätä psykomyytiksi kutsumaani suhtautumistapaa. Sehän nimenomaan lähtee siitä, että lapsi syntyessään
vammaisena, erityisenä, poikkeavana, on aina vanhemmille suuri pettymys. Ja tätä pettymystä sitten joudutaan käsittelemään monenlaisin tuntein. Siihen liittyy monia kielteisiä tunteita, jotka ei kuitenkaan tuohon vanhemmuuteen ole soveliaita, ja niin tunteet peitetään ja ne saavat sitten ulkoiseksi ilmauksekseen monenlaisia sellaisia asenteita ja tunteita, jotka sitten myös ammattilaiset saavat tuntea nahoissaan. Eli jos vanhemmat eivät hyväksy teidän ohjeitanne, eivät ikään kuin kuuntele neuvojanne tai alkavat syytellä ammattilaisia, niin se on vain merkki, että vanhemmat eivät ole vielä selviytyneet tästä suruprosessistaan. Tämä on ollut erinomaisen hyvä työkalu ammatti-ihmisille. Ei ole tarvinnut katsoa peiliin ja miettiä, että onko tuossa kritiikissä jotakin perää vai aina voinut tulkita, että tämä on sitä vanhempien suruprosessia. Vanhemmat ovat kriisissään vasta tässä ja tässä vaiheessa ja meidän pitää nyt vain ymmärtää ja odottaa, että he selviytyvät tuosta omasta prosessistaan. Näinhän tietysti vanhemmat alkavat ja perhe näyttää heikolta perheeltä, jota ei voi ajatella tasavertaiseen yhteistyöhön lapsen suhteen, vaan perhe itse tarvitsee apua. Ja niin kuin joku äiti sanoi, että psykiatrille lähete tuli silloin, kun oltiin niin hyvien palvelujen piirissä, että oli tällaistakin palvelua tarjolla. Tämä on sellainen suhtautumistapa, ammatillinen suhtautumistapa, joka, voin sanoa jälleen tämän tutkimuskokemuksen kautta, se loukkaa vanhempia. Se ei anna mitään mahdollisuuksia tasavertaiseen yhteistyöhön. Tällainen sosiologi Janne Kivivuori, joka on analysoinut tätä psykomyyntistä tulkintaa, niin hän jopa kutsuu tällaista suhtautumista intimiteetin terroriksi. Silloin ammattilainen tunkeutuu tällä suhtautumisellaan ja tulkintatavallaan vanhempien kaikkein yksityisimmälle tunnealueelle. Ja se ei varmaan ole tarkoitus, jos ajatellaan opettajia, sosiaalityöntekijöitä, terapeutteja, niitä ihmisiä, jotka nyt tarkoituksena on kuitenkin auttaa lapsen kehitystä ja kehityksen tukemisessa olla mukana. Vanhemmat ovat hyvin herkkiä tunnistamaan tämän tyyppiset, joko niin, että ammattilaiset jättävät jotakin sanomatta, taikka sitten sanovat, kyllä minä ymmärrän, että on vaikeaa. Yksi kuusamolainen äiti kertoi, kun tuli kuntoutusohjaaja kotiin ja hän kertoi kaikki arjen huoleensa, murheensa hän ei jaksa, hän tarvitsee apua ja sitten vastaus oli se, että onpa hyvä, kun sinä pystyt puhumaan näistä vaikeista asioista, niin äiti sanoi, että hyvä, että turpa on antanut sille ohjaajalle ja heittänyt ovesta ulos, koska hän ei oikeastaan yhtään äidin mielestä ymmärtänyt, mistä oikeastaan oli kysymys ja mihin hän apua tarvitsi. No tässä toista äärireunaa edustaa sitten oikeastaan tuosta ICF:n kauttakin on helppo lähestyä tätä teemaa. Miten saadaan se lapsen elämisen kannalta olennaisin toimintaympäristö, perheen arki jälleen sujumaan ja toimimaan, kun vammainen lapsi, poikkeava lapsi, erityislapsi tuo aina perheen arkeen monenlaisia uusia haasteita. Arki on järjestettävä uudella tavalla. Ammattilaiset antaa sinne monenlaisia ohjeistuksia. Teet tätä, teet tuota. Tätäkin lapsi tarvitsee. Lasta on kuljetettava, hoidettava monenlaista. Teillä jo osittain tuossa Sallankin verkoissa näkyi, että miten monenlaisten asioiden kanssa ollaan tekemisissä. Oikeastaan se olennainen kysymys, joka nousee tästä tavallisten erilaisten perheiden arjesta ammatti-ihmisille. Ammatti-ihmisen kysymys, mitä sinä tarvitset minulta ammattilaisena, jotta jaksat vanhempana ja saat arjen rutiinit sujumaan. Kun se tungetteleva kysymys, joka lähtee tuolta parenthood-suunnasta, on se, jos ei välttämättä äänenkään lausuttu, miltähän vanhemmista tuntuu nyt, kun niillä on
tuollainen lapsi, joka on aiheuttanut niille niin suuren pettymyksen. Ja tämä toinen kysymys, mitä sinä äitinä ja isänä, mitä te tarvitsette minulta ammatti-ihmisenä, jotta jaksatte hoitaa tämän oman vastuullisen vanhemman tehtävän ja saatte ylipäätänsä tämän huushollinne jollakin tavalla sujumaan ja toimimaan teidän kaikkien kannalta mielekkäällä tavalla. Eli tietysti mä olen nyt sitten seurannut tätä keskustelua, että missä määrin ammatillinen suhtautuminen on liikkumassa tätä luolta pitkin tuonne heikkojen perheiden tulkinnoista tänne näkemykseen, että perhe kuin perhe, oli lapsen kautta murheita tai ei, niin ovat tavallisia perheitä, erilaisia perheitä. Jokaisessa perheessä on kuitenkin omat arkiset haasteensa ja mitä ammatillinen apu siihen sitten voi tuoda, se on se olennainen kysymys. Mennään sitten, katsotaan löytyykö tästä kokoelmasta. Mikä se olisi seuraava tarve? Otapas jo se ekokulttuurinen malli sieltä, eli päästään tähän minun tutkijaurani ydinkuvaan. Ekokulttuurinen teoria. Ei vielä tähän mennä. Suuri anteeksi pyyntö, että tämä tekniikka on nyt sitten tätä. Se oli ihan tuossa kohdallaansa, mutta sitten se vaan haihtui jonnekin nyt. Eli mä olen 20 vuotta puhunut tällaisesta ekokulttuurisesta ajattelusta, lapsen kasvun, kasvatuksen, kuntoutuksen, kehityksen tukemisen lähtöteoriana, tämmöisenä peruspilarina oikeastaan. Mä löysin tämän ajattelutavan sattumoisin, kertoo taas tutkijamaailman elämästä. UCLA:sta, Los Angelesin yliopiston tutkijaryhmä oli tutkinut kehityksessä viivästyneiden lasten perheiden elämää. Ja tämän tutkijaryhmän vastaus siihen kehityspsykologiseen lapsiteoriaan oli se, että kysymys ensinnäkin, mikä on lapsen kehityksen kannalta kaikkein olennaisinta? Se on kysymys, joka on yhteinen vanhemmille, kaikille eri ammattilaisille. Täältä sitten tämä nykyinen vastaus voi olla, että se on se kiintymyssuhdeteoria, mutta mä olen eri mieltä. Ja olen ehkä vähän huolestunutkin, että jos se tunkee liiaksi antamaan tulkintoja sitten myöskin tähän vammaisten lasten ja vanhempien vuorovaikutukseen. Siellä löytyy paljon mahdollisuuksia tulkita, että kiintymyssuhde ei toimi. Tämän ekokulttuurisen ajattelun mukaan kaikkein olennaisin asia oli lapsi kuin lapsi. Lapsen kehityksessä on se, millä tavoin hän osallistuu päivittäin perheen, arjen erilaisiin rutiineihin, erilaisiin haasteisiin, erilaisiin vuorovaikutustilanteisiin. Tämä on ikään kuin se kaiken kehityksen lähtökohta ja perusta. Ensinnäkin, jos ajatellaan vammaista lasta, minkälainen on se arjen toimintaympäristö, jota lapsi kotonansa, johon lapsella kotonaan on mahdollisuuksia, ja sitten mitä ammattilaiset voivat siihen tuoda lisää, jotta voidaan lähteä puhumaan, meneekö se olla oikein, kuntouttavasta arjesta. Eli tämä on myöskin ammattilaisille peruskysymys oivaltaa ja nähdä, että myöskin se kuntoutuminen tapahtuu kaikkein tehokkaimmin arjen tavallisissa rutiineissa. Arjen tavalliset rutiinit tarkoittaa lapsen aamutoimia, ruokailua, heräämistä, leikkejä, vierailuja, harrastuksia.
Ja te näette tässä tämän mallin alaosassa tämän ajattelutavan peruskysymykset, jotka myöskin ammatti-ihmisen on helppo selvittää yhdessä vanhempien kanssa keskustellen. Keitä yleensä on läsnä lapsen arjessa? Siellä päiväkodissa vanhemmat näkivät, että vammaisen lapsen arjessa ei ollut läsnä muita lapsia lainkaan. Jos ajatellaan lapsen sosiaalista kehitystä, niin voidaan kysyä, että keitä yleensä on läsnä arjessa, mitkä ovat päämääränsä ja motiivinsa, mitä tehdään, miksi toimitaan, miten yleensä ja minkälaisista toimintatilanteista lapsen arki muodostuu. Ja jos tästä lähtökohdasta lähdetään miettimään myöskin sitä kuntouttavaa arkea, niin ammatti-ihmisillä ei ole muuta mahdollisuuksia kuin kysyä vanhemmilta asiantuntijoina, mitkä ovat lapsen luontaiset arjen toimintaympäristöt. Ja vanhempien kanssa neuvotellen tuoda, viedä, opastaa näihin luontaisiin toimintaympäristöihin myöskin ne kuntoutukselliset tavoitteet. Tätä edustaa tämä ekokulttuurinen ajattelutapa. Silloin kun mä olin tätä 10 vuotta luennoinut, niin silloin mä sitten rakensin sen teesin, että arki arvoon. Elikkä muistakaa ammattilaiset näistä lähtökohdista. Ja se toinen teesi on se, että vanhempia voimavarana ei kannata sivuuttaa, jos tästä päivästä jotain nyt jäisi mieleen. Eikö ne ole muuten aika tavalla samanlaisia tietyssä mielessä nämä lapsen kasvuympäristön kysymykset, osin kuin se toiminnallisuuden arvioinnin kysymykset. Periaatteessa ne osin menevät päällekkäin. Meinasin just itse asiassa kommentoida, että tämä toimijuusajattelu sopii tähän niin erinomaisesti, koska tuossa on nyt noin tunteet ja mitä haluaa tehdä, samaten siinä on mitä täytyy tehdä ja voi tehdä, eli nämä säännöt ja normit ja sitten toi, mitä tehdään noista kykenemistä ja osaamista. Että tavallaan nämä tukee toisiaan, se on niin kysymysten kautta työkalu, mutta istuu tähän teoriaan aivan loistavasti samaten kuin se maailman terveysjärjestön toimintakyvyn, toiminnanvajauden ja terveyden vuorovaikutteinen malli, koska siinä on kyse yksilö- ja ympäristön vuorovaikutuksesta ja se kuvaus tehdään sen ihmisen omassa kontekstissa arjessa. Eli siinä on niin sellainen kuvaustyökalu, joka sopii täysin tähän ekokulttuuriseen malliin. Voisi hyvin kuvitella, että tämä olisi sellainen niin kuin taustateoreettinen viitekehys, jossa näitä työkaluja voi hyvin soveltaa. No annan tästä näin sun. Tosi hieno ajatus ja arvoon. Kyllä se on. Kuuluuko taas? Puhupa vähän, niin puhut testataan. Arkiarvoon on hieno ajatus. No, arkiarvo on hieno ajatus ja varmasti toteutuukin osittain, mutta sitten joskus tapahtuu niin, että kun puhutaan siitä, miten arvokasta se arki on, niin joskus lääketieteessä sitten asiantuntijat ajattelee näin, että okei, että se arki on se arvokas, vanhemmat hoitaa sen arjen, mutta vanhemmilla ei ole sitä voimavaraa välttämättä tehdä niitä asioita. Ja ei siinä apua tarvitakaan, ei tarvita mitään välttämättä kuntoutuksen ammattilaisia tai muita, koska se tapahtuu vaan arjessa ja se vaan näin tapahtuu siinä perheessä, että perhe ei välttämättä tarvitse tukitoimia eikä mitään ihmeellistä. Ja mun mielestä niin tälle asialle pitäisi jotain tehdä, että se ymmärrettäisiin samalla tavalla, mitä se tarkoittaa, että arki on arvosta. Että huolimatta, että tapahtuu ne toiminnot siellä ja perhe otetaan mukaan, mutta niitä tukipalveluja pitäisi myös tuoda sinne ja moniammatillisesti nimenomaan. Tämä oli... No, tämä ei ole kuuluuko nyt? Tää on katteri loppuun. Sulla ei ole tänään mitään teknisiä. Joo, ei mutta oikeastaan tämä on siinä mielessä tärkeää. Se oikeastaan se mun kommenttini, ammatillinen kysymys perheelle siinä 4.
tulkintamaan, oli juuri se, että ammatti-ihminen kysyy, mitä te perheet tarvitsette jaksaaksenne. Se ei sulje ollenkaan pois sitä, että se ihana arki siellä vaan kuntouttaa, vaan nimenomaan siinä on aina tähän tilanteeseen tarvitaan ammatillista apua, mutta ammatillinen huoli on siinä, ei se, että onko vanhempi nyt sulutyössään tietyssä vaiheessa, vaan siinä, että mitä sinä äiti tarvitset nyt minulta. Minä olen nyt sosiaalityöntekijä, tai minä olen toimintaterapeutti, tai minä olen psykologi. Jaksaaksesi tämän lapsen ja tämän perheen kanssa tämän arjen pyörittämisessä. Siinä tarvitaan sitä moniammatillista lähestymistä. Mutta Sallalla on varmaan tähän ihan vielä jatkettavaa, koska tämä oli Sallan väitöskirjan aihe. Kiitos vaan kysymyksestä. No mä jatkan ensimmäiseksi tuosta, mihin Paula sanoi. Eli mun väitöskirjassa näiden ammattilaisten ja vammaisten lasten keskusteluissa niin kaikkein tärkeimmäksi nousi tämä kuntouttava arki. Ja siellä puhuttiin, että kuntouttava arki hoitaa kaiken ja tekee kaiken. Ja se viittaus oli varmaan nyt siihen, että rutiinissa toistuu asioita ja näin edespäin. Ja siis keskustelussa ei kuitenkaan ikinä sanottu, että mitä se kuntouttava arki oikeasti tarkoittaa. Että eihän arki itsessään ole kuntouttavaa. Ei sillä tavalla mahdollista ajatella, että kaikki meidän arjessa olisi kuntouttavaa. Sitten kun ammattilaiselta lähdettiin sitä kysymään, niin kyllä se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy niin kuin yhdessä perheiden kanssa järjestää asiat sillä tavalla, että palvelee sen perheen omia tarpeita. Eli se vaatii ammattilaiselta paljonkin moniammatillista yhteistyötä ja yhdessä tekemistä ja sitä ammatillista osaamista. Eli itse rupesin jo lopuksi vastaamaan siihen kysymykseen, eli juuri näin, että se perheen arki-arvoisa se on sellaista kuin se on ja ammattilaiset tulee siihen auttamaan. Tai itse näen sen myös sillä tavalla, että jossain tilanteessa kuntoutus voi olla myös arjesta irrallista, siis sillä tavalla, että kyllä me jossain vaiheessa tarvitaan terapioita vastaanotolla, tarvitaan keskittymistiloja, terapiatiloissa on tiettyjä välineitä, mutta se päämäärä on aina, että se jossain vaiheessa on siellä arjen tilanteessa. Jossain vaiheessa tarvitaan jotain muuta, mutta semmoinen ei varmaan ole viisasta, että olisi pelkästään näitä irrallisia. Mä rupesin vastaan jo varmaan vähän muuhunkin, vaan halusin vastata. En ole sitä mieltä, että ikään kuin kognitioterapia on lisää vain negatiivinen asia. En ole sitä mieltä. Tietysti tämä kysymys, että mihin perustuu se arjen kuntouttavuus, arjen teho, se on ihan toimiva. Joo, se on ihan yksinkertainen asia. Uuden taidon oppiminen, sitähän on kysymys näiden lasten kohdalta, se vaatii paljon toistoja. Toistamisten kauttahan me pieni lapsikin oppii konttaamaan, kävelemään, juoksemaan, liikkumaan. Ja ihan samalla tavalla, jos on kysymys sitten vaikka sitä ärrästä tai mistä tahansa vaikean asian oppimisesta, niin jos me saadaan tämä harjoittelu, treeni, ikään kuin ujutettua lapsen arjen rutiineihin, niin se takaa toistoja paljon enemmän kuin se 2 kertaa viikossa terapiaa, joka sekin varmaan tarvitaan, jotta tietyt perustekniikat opitaan. Mutta jos se saadaan vielä sitten toistumaan aamuheräämisissä ja ruokailuissa ja harrastuksissa ja vaikka Lapin hiihtoreissuilla ja näin poispäin, niin toistojen määrä kasvaa. Ja toistojen kautta myöskin taito kehittyy ja vakiintuu nopeammin kuin vain terapioiden kautta. Tämä on ikään kuin se ydin tässä ekokulttuurisessa ajattelussa myöskin. Mutta aika rientää ja me riennämme eteenpäin. Meillä oli tuolla jaettavana yksi. Joo, otetaan tämä vaihe. Yksi tämmöinen kättä pidempää lomake teille myöskin mukaan. Onko se teillä siellä jo edessänne? Elikkä nyt tällaisen lomakkeen avulla ammattilaiset tai ammattiin opiskelevat voitte jo lähteä arvioimaan sitä, mitä kaikkea perhekeskeiseen, perhettä kunnioittavaan ja arvostavaan yhteistyöhön sisältyy ja kuuluu. Tämän saatte kotiinne mukaan. Tätä on käytetty tutkimuksissa, tätä on käytetty työyhteisöjen kehittämisissä
Ja lukekaa ensimmäinen sivu. Ensin ihan ohjeita kannattaa lukea. Sillä tavalla kaikki koneetkin saadaan särkymään, kun ensiksi kokeillaan ja sitten ehkä tuossa on käytetty tietokoneiden kohdalla noin ja ohjeet lukematta. Eli te voitte arvioida nyt omaa tapaanne työskennellä perheiden kanssa. Siellä on liuta kysymyksiä. Ensin te voitte arvioida, miten tällä hetkellä ajattelette ja työskentelette. Sen jälkeen te voitte pohtia, pitäisikö minun toimia toisin. Voitte myöskin vastuttaa sitten siihen, että onko muutoksen tarvetta näillä eri alueilla. Ja näin rakentaa itselleni oman, neuvotella itsenne kanssa tämmöisen kehityskeskustelun ja asettaa omalle ammatilliselle työllenne uusia tavoitteita. Tässä kuitenkin todetaan, että ei kannata ottaa 10 tavoitetta, kun ei lapsellekaan voi asettaa 10 tavoitetta kerrallaan, vaan pitää preferoida. Ja valita vaikka 3. Nyt tämän asian suhteen haluaisin toimia toisin vanhempien kanssa. Ja sitten miettiä, mitä se tarkoittaa huomenna mun arjen rutiineissani. Samalla tavalla myöskin ammatti-ihminen joutuu silloin muuttamaan totuttua työskentelytapaansa, jos on sitä mieltä, että haluaisin toimia toisin. Ja ne kannattaa ihan todellakin miettiä, kun tapaan seuraavan perheen. Tämän menetelmän kehittelijät sanoivat, että kannattaa aloittaa, jos aikoo muuttaa ammattikäytäntöjä, niin aloittaa ihan uuden perheen kanssa, koska se entinen perhe voi olla ihmeessä, mikä teille tuli, kun te työskentelettekin ihan eri tavalla kuin tähän mennessä. Voitte tietysti kertoa, että nyt olen päättänyt toimia näin. Tätä voitte pohdiskella, mutta tätä on käytetty siis tutkimuksissa ja myöskin työyhteisöjen kehittämisessä. Minun yllätyksekseni kaikkein pisin kehittämisprosessi tämän tyyppisen menetelmän avulla tehtiin silloisen edesmenneen Heinolan reumasairaalan lastenosaston työntekijöiden kanssa. Eli siellä syntyi innostus ja kiinnostus aidosti lähteä pohtimaan, miten saataisiin yhteistyö perheiden kanssa tehostettua. Ja siitäkin on yksi raportti sitten kirjoitettu. Mutta tehdäänkö Salla niin, että katsotaan nyt sitten Anja Rantalan tutkimustuloksia. Kun tätä mittaria käytettiin ja tämä lähetettiin päiväkodin henkilökunnalle, lastenneuvolaväelle, sosiaalityöntekijöille, ensisijaisesti lastensuojelun sosiaalityöntekijöille ja erilaisille terapeuteille. No tästä löytyy näitä Anja Rantalan tutkimustuloksia. Tämä on väitöskirja, joka kuvastaa 2000-luvun alun tilannetta kaikkinensa. Ensin kysyttiin näitä eri ammatti-ihmisiltä, miten te otatte perheet mukaan nyt sitten yhteistyöhön. Ja tässä on 5 eri vaihtoehtoa ja tuo 1, siihen ei ole kukaan vastannut. Perheen tarpeita ei oteta lainkaan huomioon, ja sitten se 5. Systemaattisesti tarjotaan perheiden yksilöllisistä tarpeista ja tavoitteista nousevia palveluita. Eli perhe on ollut varmasti määrittelemässä, mitä palveluita tarvitaan. Niin enemmistö suomalaisista ammattilaisista ilmoittaa sijoittuvansa tuohon 4. Eli joitakin palvelutarpeita pyritään ottamaan huomioon, kuitenkin työntekijät suorittaa arvioinnin. Ja niinpä Anja Rantala, hän lähti kysymään, tehdäänkö Suomessa perhekeskeistä työtä. Hän sanoi, että ei tehdä, vaan hän nimesi tällaisen työotteen perheitä tukevaksi työksi. Ja sitten katsotaan vielä se toinen tulos. Tämä taulukko, joka on tuolla verkkoaineistossa, niin se perustuu tämän lomakkeen kautta hankittuun tietoon. Siinä tutkija analysoi, minkälaisia ulottuvuuksia perheiden ja ammattilaisten yhteistyöstä voisi löytyä. Ja siellä sitten näkyy, että eniten muutostarpeita neuvolatyön ja päivähoidon osalta työntekijät itse ilmoittivat, että kannattaisi enemmän kysyä vanhempien mielipiteitä ja kuulla, mitä vanhemmilla on sanottavaa. Ja sitten sosiaalityön osalta suurin muutostarve nähtiin sitten perheen asiantuntijuuden
asiantuntijuuden kunnioittamisessa. Ollaanko lastensuojelun puolella sitten tekemisissä sellaisten asioiden kanssa, että unohtuuko, en tiedä, perheen oman näkemyksen ja asiantuntijuuden kunnioittaminen. Kuitenkin työntekijät itse nostivat tämän alueen kehittämiskohteeksi. Ja sitten terapiatyössä koko perheen tilanteen huomioiminen. Tässä oli kuitenkin sitten fysioterapeutit, toimintaterapeutit, tämä joukko mukana. Ei siitäkään sen enempää. Eli tämä on se minun sanomani ydin sen lisäksi, että pyysin teitä pohtimaan sitä omaa uskomusperustaanne ja oikeastaan Sallan vielä nyt sitten haastaisin jatkamaan sinne kehittäjäkumppanuuden käsitteen suuntaan. Eli mihin suuntaan tästä pitäisi mennä, kun tulokset kertoo, että vanhemmat ei vieläkään ole kovin vahvasti yhteistyökumppaneina mukana. Joo, eli me voidaan pohtia myös tätä perheiden kanssa tehtävää työtä eri tulokulmalta myös, mutta myös se, että millä tavalla me perheiden kanssa ammattilaisina työtä tehdään. Jos tämä lähtee alhaalta tutkailemaan tätä alimmaista työtapaa, niin yksisuuntaista heidän kanssa työskentelyä on hyvin usein sellaiset, että me puhutaan, että lapsen äänellä, perheen äänellä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että me kuunnellaan, mutta siinä ei vielä tapahdu oikeastaan muuta. Samoin meidän raportit lapsen äänellä, perheen äänellä, niin se on oikeastaan vielä mennään tällaisessa hierarkkisessa yksisuuntaisessa tieto siirtyy. No sitten seuraava työn tekemisen tapa on rinnakkainen, eli siinä voi olla yhteinen päämäärä ja yhteinen tavoite, vaikka se lapsen oppiminen. Kun vanhemmat tukee sitä omalla tavallaan, niin ammattilaiset omalla tavallaan. Ja tätä työtapaa kuvataan sillä tavalla, että siinä perheillä on jo mahdollisuus vaikuttaa ja osallistua. Ja nimenomaan se puhe meillä ammattilaisella on silloin, että meidän pitää taata perheille mahdollisuus osallistua vaikka kuntoutukseen tai kasvatukseen. Eli silloin me ajatellaan, että perhe osallistuisikin johonkin, mitä me ammattilaiset tehdään. Vaikka oikeastaan pitäisi ajatella aika päinvastoin, että millä me ammattilaiset osallistumme sinne lapsiperheen maailmaan, arkeen, kasvaan ja oppimiseen. Mutta tämä on hyvin tyypillistä meidän tutkimusraporteissa ja puheessa, että lapsen tai perheen pitää osallistua kuntoutukseen tai kuntoutuksen päätöksentekoon. Päinvastoin meidän ammattilaisten pitää osallistua siihen heidän edellytämänsä. No sitten kolmas tapa tehdä on kumppanuus. Meillä on myös nyt tällä hetkellä paljon käsityksiä, määritelmiä ja tutkimuksia kasvatuskumppanuudesta, kuntoutuskumppanuudesta. Ja tämä tulokulma voi olla erilainen, mutta itse puhuisin ehkä siitä ammattilaisten ja vanhempien välisestä kumppanuudesta sellaisenaan, ja se rakentuu siihen tilanteeseen, mikä on käsillä sen perheen omasta lähtökohdasta riippuen. Meillä on just viimeisin, mutta iso merkittävä Kelan hanke vaikeavammaisten hakehanke, ja siinä tutkailtiin suomalaisia kuntoutussuunnitelmia, millä tavalla niitä on tehty. Ja niistä rakennettiin mallinnuksia, ja niistä suurin osa meni tänne yksisuuntaisesti alueelle. Siellä oli lääkärikeskeinen malli, jossa lääkäri teki kuntoutussuunnitelmat. Siellä oli välittyneeseen tietoon perustuva malli, jossa asiakkaat, joilla olisi paikalla ammattilaiset, teki. Ja sitten siellä oli työnjakomalli, eli opettaja tapasi, terapeutti tapasi, lääkäri tapasi, ja sitten ne kopit-testattiin yhteen. Edelleen mennään jossain täällä. Sitten siellä oli tämmöinen ryhmätyömalli, joka meni tänne rinnakkain alueelle. Niistä meidän kuntoutussuunnitelmista ei edes mallintunut tällaista kumppanuusajattelua, jossa meillä olisi niin kuin jaettu päämäärä ja tavoitteet, ja me yhdessä niin kuin tutkailtaisiin, pohdittaisiin, tasavertaisesti kehitettäisiin asioita. Eli meidän kuntoutussuunnitelmien kautta näyttäytyy vielä tällainen maailma. Ja se termi, mikä tuossa otsikossa on nyt sitten lapsi- ja perhekehittäjäkumppanina, niin palaan ehkä tähän meidän miksi-kysymyksiin, että tässä muuttuvassa maailmassa ja muuttuvassa perheen tilanteessa, niin jotenkin mä oon itse sitä pohtinut, että voisiko nämä lapsiperheet olla niin kuin itse kehittelemässä sinne arkeensa ja
siihen lapsen kehitykseen ja kasvuun ja oppimiseen liittyviä asioita, joissa me ammattilaiset olemme tasavertaisesti yhdessä pohtimassa ja auttamassa. Ja kuntoutuksen kehittämisessä on nyt ollut jonkun verran myös sitten ihmiset, asiakkaat, lapsiperheet mukana näitä yhteisiä toimintatapoja tuumailemassa. Ja muutama esimerkki nyt oli sellainen, että Turussa on tekeillä mielenterveyskuntoutujille lautapeli sen ICF:n toimintakyvyn mukaan. Eli mielenterveyskuntoutujat itse arvioi omaa osallistumistaan, suorituksia, ympäristötekijöitä ja kehon toimintoja ja tuottavat sitten niin kuin itse sitä tietoa yhteiseen kumppanuustilanteeseen. Ja ne on niin kuin testannut ja itse kehitellyt sitä peliä nämä mielenterveyskuntoutujat. Ei ole valmis vielä. Tästä kumppanuudesta, että kumppanuushan toteutuu jo, mutta se ei toteudu ammattilaisten kanssa, vaan vanhemmat tekevät toisensa kanssa kumppanuutta. Kuntoutamme ja teemme ikään kuin kuntoutussuunnitelmia, etikään sillä nimellä, mutta vertaistuen kautta kumppanuus toteutuu erittäin hyvin. Ja Jaatin on tässä minusta tosi hyvä esimerkki. Jäätisposti, jos minusta se on tosi hyvä esimerkki. Kyllä, mutta esimerkiksi Downin oireyhtymään liittyen, niin ihan tämmöinen Suomessa meillä on yhdistys, joka toimii erittäin hyvin tällä hetkellä. Ja siellä on sosiaalityöntekijöinä vanhemmat, psykologeina ja neuropsykologeina ja puheterapeutteina vanhemmat. Eli kun me emme kukaan ole tavanomaisia tässä aluksi, vaan meillä on ihan monenmoista koulutuspohjaa ja teemme itse tätä kumppanuutta sitten. Eli ammattilaiset voidaan sitten laittaa välillä syrjään, että esimerkiksi Keski-Suomessa kaikki eivät halua edes palveluohjaajaa enää käyttää. Että se on tosi asia. Ja just noin, siis perheiden tarpeista lähtien tarvitsisi just tulla se, ketkä työntekijät ja ammatit ja organisaatiot tulee jotain ei tarvita. Mä korostan vielä, että varmaan kumppanuutta tapahtuu ammattilaistenkin kanssa. Että oli se yksi Kelan lääkinnällisen kuntoutussuunnitelmien tutkimus. Että olen varma, kun olen tehnyt Jyväskylästäkin hommia. Kyllä tiedän, että tälläkin alueella kumppanuus, kehittäjäkumppanuuskin toteutuu näissä palveluissa. Mä aina vaan vähän raklata ja esimerkkejä herätellekseni. Niin kyllä Suomen maassa tätä ihan kehittäjäkumppanuuttakin meidän ammattilaisten ja asiakkaiden välillä on olemassa. Kerron vielä mielenterveysmaailmasta yhden toisen esimerkin. Mielenterveyskuntoutujat lähti itse tällaisissa potilasfoorumeissa kehittää heidän ryhmätoimintapalveluja, eli millaisia ryhmiä he itselleen haluaisivat niin kuin tuotettavan. Ja he käyttivät sellaisia yhteistoiminnallisia kehittelymenettelyjä sen kehittämisessä. Ja se lopputulema olikin siinä, että he haluaisivat, että heidän ryhmätoiminta olisi tällaista yhteistoimintakehittelyä. Eli sitä, mitä ne teki hankkeessa. Käytännössä se tarkoitti sitä, että koko ajan lähti pohtimaan, mikä mun arjessa olisi paremmin, mitä siellä pitäisi kehittää. Miten saatte sitä ajatuksesta kiinni, mutta se oli nimenomaan he itse. Sitten otti sen aktiivisen toimijan roolin tätä kautta ja vertaistensa kanssa pohti niitä ratkaisuja, että tullaan vähän tuohon maailmaan lisää. Tiedätkö Salma mitä? Nyt mä haastan kohta loppupuheenvuoroon ja oikeastaan viittaan vielä yhteen tällaiseen Ira Jegelinskin tutkimukseen, väitöstutkimukseen viime syksyltä. Perhekeskeinen kuntoutusmalli tuottaa parempia tuloksia. Siellä todettiin myöskin, että ei se oikein toimi tämä perheiden mukaanotto, mutta sitten mainittiin yksi menetelmä, joka oli Turussa otettu käyttöön ja jonka avulla päästiin lähemmäs tätä kehittäjäkumppanuutta. Eli tämmöinen menetelmä kuin GAS. Ja sen jälkeen sitten vielä näytäisi se kiva kilpa-autorata, niin eiköhän siihen olisi meidän dialogimme sitten sopiva lopetella. Joo, eli tässä on nyt sitten puolestaan kuva yhden lapsen kuntoutussuunnitelmasta. Ja tämä nyt ehkä sitä kehittäjäkumppanuutta toisaalta kuvaa parhaimmillaan. Tämä on tehty Kuopion yliopistollisessa keskussairaalassa KYSissä vanhempien ja ammattilaisten yhteistyönä. Ja täällä on nyt nimenomaan, Paula mainitsi äsken noin vasta-tavoitteet, niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että lapsi itse asettaa hänelle tärkeät
tavoitteet, jotka sitten vanhempien ja ammattilaisten kanssa realisoidaan sillä tavalla, että ne on saavutettavissa olevia ja ei mitään ole supermies, niin sitä ei tänne kirjata, vaan ne yhdessä sitten tuumataan mahdollisiksi saavuttaa. Ja nämä tavoitteet on tällä lapsella tehty nyt hänen omiin toimintaympäristöihin. Ja tässä on nyt kysytty lapselle tärkeät elämän asiat. Siellä on jokkisautokisat, jotka on hänelle niin kuin yksi sen hetken mielikkäitä toimintoja. Sitten siellä on kalastus mökillä, mikä on hänelle myös tärkeää. Ja sitten tähän toimintaympäristöön on nyt laitettu nämä tahot, jotka auttaa ja tukee häntä näiden tavoitteiden saavuttamisesta. Tämä nyt on yliopistollinen keskussairaalan kylmätankkausasema, jossa käydään silloin tällöin. Ja sitten siellä on formulavarikolla terapeutit, missä käydään sitten pitstopilla välillä. Ja suurin tässä kyllä on sitten nämä koti- ja harrastukset. Ja nyt kaikki tahot tukee ja auttaa tätä Henrikkiä, jotta hän saavuttaisi nämä itselleen tärkeät asiat. Ja tämä on nyt minusta aika hyvä esimerkki siitä, että me voidaan viedä sinne lapsen arkielämään ja hänelle tärkeisiin konteksteihin asioita ja asettaa ne tavoitteet sen lapsen näkökulmasta ja mitä nyt ehkä aikamoista kehittää ja kumppanuutta ja luovuutta osoittaa, kun saadaan tällainen kuntoutussuunnitelma aikaiseksi. Nyt jos me mietitään niitä Kelan lomakkeita, jotka toki on tärkeitä viranomaistyönä, että saadaan asiat tai palvelut järjestettyä, mutta sitten näyttääkö se kuntoutus- ja kasvatussuunnitelma lapselle ja perheelle tällaisena, koska se on kuitenkin heidän suunnitelmansa. Heitä varten se tehdään. Niin onko se semmoinen A4-paperi vai onko se jotain muuta, niin se on oikeastaan tässä. Ja tämä on viimeinen kysymys on nyt meillä oikeastaan teille päin. Eli tässä teemana oli, että miten muodostaa mielekäs palvelukokonaisuus lapsiperheille. No, ei meillä ole antaa teille vastausta. Vastaus on lähinnä sellainen, että varmaan niin kuin alueelliset tekijät siihen vaikuttavat ja alueelliset suunnitelmat. Palveluiden tulee olla yksilöllisiä, lapsiperheen lähtöisiä. Me kysyttäisiin ehkä teiltä, että mitä tämä meidän esitys on herättänyt, että miten ammattilaisten toimintatapojen tai perheiden tulisi muuttua, jotta me saadaan rakennettua näitä mielekkäitä palvelukokonaisuuksia. Nämä taitaa jäädä retorisiksi kysymyksiksi, on tässä kyllä 5 minuuttia aikaa myöskin vielä antaa vastauksia. Miksei mitään ole tapahtunut? Miksi ei ole 20 vuodessa mitään tapahtunut? Tai on jotain, mutta miksei tarpeeksi? Joo. Oikeastaan sitä pysähdyin miettimään silloin 2010, kun mä rupesin uudestaan paneutumaan näihin teemoihin ja yllätyin, että ei ole tapahtunut. Ja jotenkin se liittyy tähän professioiden maailmaan Suomessa. Palvelujärjestelmä rakentuu eri ammattilaisten professioista, jokainen toimii omalla tontillaan, omista lähtökohdista. Siellä on tapahtunut hyvin vähän. Aina tulee uusi koulutettu sukupolvi, taas astuu samoihin saappaisiin ja jatkaa sitä toimintatapaa, mitä siellä on totuttu tekemään. Yli ammatillisten rajojen toimimisen malli on aika vaativaa ja työlästä. Ja sitten tuossa 2012 väitöskirjassakin vielä ammattilaiset miettivät, mihin me vanhempia tarvitaan. Ja vain 6% kuntoutussuunnitelmista oli yleensä kirjattu kodin tarpeita ja toiveita esille. Eli tämä ei kuitenkin se professioiden ammatti-ihmisten ikään kuin hallinnoima pelikenttä, se on niin vahva edelleenkin, että emme ole onnistuneet vielä sytyttämään sitä vahvaa tuntumaa, että vanhempia ihan oikeasti tarvittaisiin tähän yhteistyöhön. Tuolla Pirjo, sä oot pitkään seurannut tätä minunkin keskusteluani 20 vuotta, niin onko sulla jotakin kommentoitavaa? Olen tosiaan Pirjo Lehtomäärä ja tuolla Keski-Suomen keskussairaalassa lastenneurologilla. Kiitos Paololle ja Sallalle, kun tulitte Keski-Suomeen. Ja
itse tähän kysymykseen, miksi ei ole tapahtunut, niin varmaan viimeksi eilen ollaan sairaalalla puhuttu siitä, että tämmöistä sektoriajattelusta ei kuulu minulle. Vitsailtiin jopa, että pitää kohta olla koulutus ei kuulu minulle. Eli tämmöinen ammatilliset rajat ja tämmöiset, että ei lähdetä sieltä, että hei, tämä lapsi, tämä perhe tarvitsee tällaista, miten minä voin tässä toimia. Eli tuosta Sallan toiminnallisesta yhteistyöstä enemmän kuin semmoisesta hirveän voimakas. Mä koen tämän sektorirajat ja tämmöisen ammatillisen ajattelun rajat. Ja sitten se, että me puhutaan, että tehdään kokonaisvaltaista, otetaan perhe mukaan, mutta se on hyvin paljon meillä vielä puheen tasolla. Näin tuli ensimmäisenä mieleen. Mä kanssa jotenkin kommentoisin, että sit toisaalta se on kovin inhimillistä, että jos me mietitään, että mistä vinkkelistä me asioita katsotaan, niin me voidaan katsoa lapsen, vanhempien tai ammattilaisten näkökulmasta. Lapsen näkökulmasta se kasvatus ja kuntoutus on oppimista. Meidän ammattilaisten näkökulmasta se tulee hyvin eri orientaatiolla. Nyt kun me ammattilaiset tätä kehitetään, kirjoitetaan, puhutaan, niin se tulee niin automaattisesti sieltä omien silmälasien läpi. Eli sitten on se ammatillinen kehittyminen vahvaa. Niin se on vain hirveän, ja se on tärkeitäkin, kun mun mielestä niin pitää olla myös. Että kyllä siellä tarvitaan se vahva ammatillinen osaaminen, että se on hirveän inhimillistä aina ajatella sen oman toiminnan kautta asiaa. Se on vielä yhden näkökulman tämä meidänkin tutkimushankkeemme ajattelun tietyt siemenet on tuolla yhdysvaltalaisessa käytännössä, jossa siis vanhempien asema kaikkinensa ja palvelujen kehittämisessä on paljon vahvempi kuin meillä. Eli meillä ei ole vanhempien vahvaa poliittista liikettä vanhempien suunnalta ikään kuin vaatimassa näitä asioita. Ja se liittyy siihen, mistä jo todettiinkin, että vanhemmat näissä elämänvaiheissaan ovat täystyöllistettyjä, arki vie mennessään, ei ole voimia. Ja sitten se tuki tulee sitten ikään kuin näiden vertaisryhmien kautta keskinäisenä tukena, mutta sieltä ei ole syntynyt sitten ikään kuin vahvaa liikettä vaatimaan palveluihin muutosta. Se ei ole tässä meidän suomalaisessa ikään kuin toimintaympäristössä, meillä ei ole sellaista traditiota, mutta amerikkalaisessa kulttuurissa siellä vanhemmilla on paljon vahvempi keskusteluasema, kun mietitään palvelujen suunnittelua. Siellä on laki velvoittaa, vanhemmat ovat saaneet lakivelvoitteen ottaa vanhemmat aina mukaan yhteisiin suunnitteluihin. Ja suunnitelmat allekirjoitetaan niin, että vanhemmat on ne hyväksymässä. Vanhemmat voi toimia kuntoutusryhmien puheenjohtajina ja koolle kutsujina, määritellä ketä tällä hetkellä tarvitaan meidän perheen ja meidän lapsen kuntoutuksen edistämiseksi. Eli on kysymys myöskin tietysti palvelujärjestelmien toimintatavoista. Tämä on oikeastaan jatkoin näin tätä keskustelua vielä nyt sitten eteenpäin. Sen verran vielä sanoa, asuin itse muutin Australiasta juuri perheeni kanssa vuosi sitten ja siellä esimerkiksi palvelurakenne kokonaisuus on muutettu sillä tavalla, että perhe saa tietyn rahamäärän ja sitten sillä he ostavat sitä palvelua, mitä he tarvitsevat. Eli se on vasta sielläkin muuttunut, mutta tuntuu, että se ei ole heti muutti sitä käytäntöä aika paljon parempaa. Meilläkin on kai puhuttu palveluseteleistä joskus tällä alueella. Henkilökohtaisesta budjetoinnista. Kehitysvammaisten puolella on alkanut kokeilla ja nyt tulee lastensuojeluun yksi hanke. Joo, mutta nyt tämä dialogi on tässä päättymässä. Ihan onneksi päästiin kuitenkin lopuksi myöskin tällaiseen ihan todella hyvään positiiviseen loppupohdintaan, että missä mennään. Ja minä toivotan omalta osaltani kiitoksia ja hyvää matkan jatkoa ammatillisuuden alueella ja onko Sallalla vielä jotakin ylempää? Ei ole sen ylempää. Kiitän kaikkia osallistujia. Toivotan hankkeelle kyllä aineesta